Tervetuloa aivohyvinvointityössä webinaariin, jonka on järjestänyt kestävä aivoterveyshanke yhdessä osatoteuttajien kanssa. Olen hankkeen projektipäällikkö Mirva Kolonen ja tässä on hankkeen projektikoordinaattori Kirsi Tolja. Nykyinen työelämä kuormittaa aivoja. Pitkittyessään aivokuormitus uhkaa työntekijän terveyttä. Tästä johtuen aivohyvinvointiin ja aivoterveyteen pitää kiinnittää huomiota hyvissä ajoin ja ennaltaehkäisevästi. Tämän webinaarin tarkoitus on jakaa tietoa ja lisätä ymmärrystä tästä aiheesta. Tänään useat asiantuntijat kertovat aivohyvinvoinnin näkökulmista ja siitä, miten aivohyvinvointia voidaan työssä edistää. Kestävä aivoterveyshanke on kutsunut mukaan myös ranskalaisen johtajuuden ja käyttäytymistieteiden asiantuntijan Camille Morvanin, josta ehkä näittekin maanantain Aamulehdessä kirjoituksen. Webinaari huipentuu tänään hänen ja neurologin aivotutkija Kaisa Hartikaisen filosofiseen keskusteluun, jonka toivomme tarjoavan inspiroivia ajatuksia aivohyvinvoinnista. Tervetuloa minunkin puolesta mielenkiintoiseen iltapäivään. Webinaarista tehdään tallenne, joka löytyy meidän kotisivuilta ja joka lähetetään webinaariin ilmoittautuneille noin viikon kuluessa tästä webinaarista. Voitte laittaa koko webinaarin ajan chattiin kysymyksiä. Vastaamme niihin webinaarin loppupuolella ja myöhemmin kotisivuillamme. Okei. Sitten jatketaan tästä. Te näette tämmöisen kuvan taustalla aivohyvinvointityössä webinaaria. Tähän on niin kuin koottu kokonaisuus tästä tämänpäiväisestä meidän webinaarista. Ja koska aivohyvinvointi ja aivoterveys on monitieteellistä, se edellyttää meiltä tämmöistä kokonaisvaltaista lähestymistapaa. Tässä webinaarissa me keskitytään erityisesti työn affektiiviseen ergonomiaan, itsensä johtamiseen ja aivojen toiminnan ohjaukseen. Affektiivinen ergonomia on organisaatioon liittyvä uusi käsite työssä. Affektiivisen ergonomian avulla voidaan ymmärtää ihmisen tapaa käsitellä tunteita, arvoja, eettistä kuormitusta ja työilmapiiriä sekä huomioida esimerkiksi aivojen tunneverkostojen toimintaa. Ja koska tämä on aika uusi ja onkin hyvin uusi käsite ja ei ole vielä määritelty laajemmin, niin tämän meidän hankkeen tavoitteena, keskeisenä tavoitteena on kehittää malli affektiivisen ergonomian ymmärtämiseksi ja parantamiseksi organisaatioiden ja yksilöiden tasolla. Ja tätä työtä me jatkamme ja teemme nyt tämän seuraavat 2 vuotta hankkeen aikana. Toinen iso tavoite on kehittää itsensä johtamisen taitoja ja niihin liittyviä aivohyvinvointia edistäviä työkaluja ja menetelmiä. Itsensä johtaminen ja itsesäätely ovat myös keinoja vaikuttaa tähän työstä palautumiseen. Sitten, kuten tässä kuvassa vielä näkyy, niin 3. merkittävä tekijä on aivojen toiminnan ohjaus. Ja sehän vaikuttaa muun muassa aloitekykyyn, toiminnan suunnitteluun, työmuistiin ja tunnereaktioihin. Tänään aivotutkija lääketieteen lisensiaatti Mia Pihlaja kertoo aivojen toiminnan ohjauksesta tarkemmin. Aivoterveyteen vaikuttavat yksilön ominaisuudet ja elintavat totta kai sekä organisaation kulttuuri ja toimintatavat. Käsittelemme myös johtamiseen ja johtamiskäytäntöihin liittyviä tekijöitä, jotka voivat lisätä aivohyvinvointia. Työterveyshuolto on myös merkittävä tukija sekä yksilön että organisaation aivohyvinvoinnin edistämisessä. Pirten johtava työterveyspsykologi, psykoterapeutti Anne-Maria Kummunmäki esittelee meille tänään tämmöistä 10-järjestelmämallia, jota me jatkossa voidaan hyödyntää ja sitä voidaan hyödyntää työterveyshuollossa yksilöiden ja organisaatioiden aivohyvinvoinnin edistämiseksi, mutta yleensäkin tämmöiseksi oman itsensä johtamiseen liittyvänä välineenä. Kummunmäki kertoo tästä tarkemmin. Ja Kummunmäki on kehittänyt tätä 10-järjestelmää tässä meidän hankkeen aikana, ja tämähän perustuu tämmöiseen aikaisempaan tutkimukseen aiheesta, jota me sitten pyritään hyödyntämään tässä työympäristöissä. Seuraavaksi tämä oli tässä meidän kokonaisuus, tuossa tässä meidän kuvassa näkyy tänä päivänä, ja mä toivon, että
pyritään näihin asioihin syventämään niitä, niin seuraavaksi annamme puheenvuoron sitten Kaisa Hartikaiselle. Hän puhuu tästä aivotaloudellisesta työtavasta ja affektiivisesta ergonomiasta. Ja Kaisaa vähän haluaisin esitellä, että on ilo ollut saada tämmöinen neurologi ja aivotutkija, joka on 30 vuoden laajalla kokemuksella nyt mukana tässä meidän hankkeessa. Ja hän johtaa tätä TAUSin käyttäytymisneurologian tutkimusryhmää. Kaisa on työskennellyt useita vuosia USA:n Kalifornian huippuyliopistoissa, kuten Berkeleyssä ja San Franciscossa, ja myöskin toiminut EU:n aivotutkimusasiantuntijana useita vuosia. Ja erityisesti jos ajattelee, että affektiivista ergonomiaa neurotiedettä, hänen 2000-luvun vaiheessa alkaneella uraurtavaa tutkimuksen näihin alueisiin liittyen, on hänellä paljon ja merkittävä vaikutus ollut tähän affektiivisen neurotieteen alan menetelmiin ja kehitykseen. Ja ilo on huomata, että Kaisa hyödyntää tätä laajaa kliinistä osaamistaan ja tutkimustoimintaan liittyvää näkemystään aivojen tunnetoiminnoista, toiminnanohjaustoiminnoista sekä niiden roolista aivohyvinvoinnissa tässä meidän hankkeessa. Eli Kaisa kertoo seuraavaksi ja johdattelee tämän ensimmäisen osion aikana tähän affektiiviseen ergonomiaan ja myöhemmin tämän iltapäivän aikana Kamillen kanssa käyvät sitten vielä keskustelua ja hän itse kertoo tästä affektiivisesta ergonomiasta enemmän ja laajennetaan sitten tämän esityksen jälkeen. Mä oikein sydämellisesti toivotetaan teidät tervetulleeksi tämän tärkeän aiheen ympärille. Ole hyvä, Kaisa. Tervetuloa minunkin puolestani tähän aivohyvinvointityössä webinaariin. Meillä on hieno ohjelma, paljon tärkeitä asiaa siitä, mitä itse kukin voi tehdä oman aivohyvinvointinsa eteen. Ja meillä on myöhemmin myös erityinen vieras täällä, Kamille Morvan, joka on Harvardin yliopistossa aikanaan tehnyt aivotutkimusta muun muassa päätöksenteosta ja erilaisista vinoumista ajattelutoiminnoissa. Ja hän on onnistuneesti yhdistänyt kognitiivisen neurotieteen ja aivotutkimuksen asiantuntemukseen perustaessaan sitten myöhemmin yrityksen, jossa perusajatuksena on se, että kuinka mitataan ihmisten kognitiivisia kykyjä ja kuinka tätä sitten hyödynnetään rekrytointitarkoituksessa. Mutta tosiaan myöhemmin sitten vielä Kamille Morvanin kanssa keskustelen näistä asioista ja hän ammentaa tätä asiantuntemustaan teille sitten iltapäivällä. Lähdetään liikkeelle mun epämukavuusalueelta, eli mä oon aivotutkija ja johdan aivotutkimusta käyttäytymisneurologian tutkimusyksikössä TAUSissa ja on myös neurologi. En tiedä autolaajosta muuta kuin, että ajan autoa ja tosin lapsianikin on opettanut ajamaan. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, minkälainen on taloudellinen ajotapa. Eli taloudellinen ajotapa, mä jouduin googlaamaan tätä asiaa, koska mulla ei mitään syvempää asiantuntemusta tästä aiheesta ole, niin sieltä löytyy tämän tyyppisiä asioita kuin, että hidasta vauhtia, huolla sitä autoa. Sitten joissain uusissa autoissa on erilaisia lisälaitteita, joilla polttoainetta voidaan säästää. Ja välillä on hyvä tarkistaa niitä rengaspaineita, koska sitten jos renkaissa ei ole riittävästi painetta, niin renkaat kuluu helpommin ja turvallisuus kärsii ja myös polttoainetta kuluu enemmän. No sitten yksi tärkeä tekijä taloudellisessa ajotavassa on, että vähennetään turhaa kuormaa. Ja miksi kannattaa ajaa taloudellisesti on se, että polttoainekulutus vähenee ja tämmöinen ajaminen on myös turvallisempaa. No jos me mietitään, mitä olisi sitten tämmöinen aivotaloudellinen työtapa. Täällä on paljon näitä samoja asioita, eli hidasta vauhtia. Työelämä ei ole pikamatka, vaan se on maraton. Ja tämmöisiä sanontoja kannattaa vähän pohtia ja pistää käytäntöön, kun elefantti syödään pala kerrallaan ja Roomaa ei rakennettu päivässä. Eli nämä on niin kuin tärkeitä ajatuksia siinä, että meillä täytyy olla realistiset tavoitteet sille, mikä meidän käytettävissä oleva aikaresurssi on. Me täytyy jaksottaa sitä työtä sopivasti, pitää riittäviä taukoja,
ja tehdä yksi asia kerrallaan, välttää turhaa tämmöistä moniajoa tai keskeytyksiä. No ihan niin kuin autoa, myös aivoja pitää huoltaa. Eli välillä aivot pitää laittaa narikkaan, meidän pitää antaa lepoa aivoille, nukkua riittävästi. Uni takaa tämmöiseen tehokkaan aivojen jätehuollon, myös muistiaineksen tallentumiseen. Ja toisaalta, kun me nähdään unia, niin se on ikään kuin tämmöistä omaa psykoterapiaa. Me pystytään käsittelemään meidän tunteita ja tunneristiriitoja ja erilaisia semmoisia asioita, mitkä pitää saada käsiteltyä. No sen lisäksi meidän täytyy ruokkia ja rakentaa niitä aivoja. Eli me tarvitaan tämmöistä aivoterveellistä ravitsemusta. Sitten me voidaan ruokkia ja rakentaa niitä aivoja myös erilaisilla elämyksillä, kulttuurilla, miellyttävillä läheisillä sosiaalisilla suhteilla, luonnossa, oleskelulla, kuljeskelulla ja elinikäinen oppiminen myös rakentaa niitä aivoja. No tosiaan niin kuin autoissa oli niitä lisälaitteita, jotka sitä bensan kulutusta vähentää, niin me voidaan ajatella, että aivojen resurssikulutusta säästäviä lisälaitteita voi olla esimerkiksi riittävän iso näyttö, jos tehdään näyttöpäätetyötä tai riittävän useat näytöt. Ohjelmistojen ja laitteiden, joita käytetään, täytyy olla helppokäyttöisiä ja jopa miellyttäviä käyttää. Tosiaan yksi asia on se, että ne ei kuormita väärällä lailla, mutta toinen asia on vielä se, että ne voitaisiin suunnitella sillä tavalla, että jopa tuottaa tämmöistä joko mielihyvää tai semmoisen positiivisen tunne-elämyksen. Näitähän tutkitaan niin kuin uuden teknologian kohtaan. Meillä alkaa olla sosiaalisia robotteja erilaisissa tilanteissa, ja kun näitä sosiaalisia robotteja kehitetään, niin aivoja voidaan samalla tutkia ja aivojen reaktioita ja tämmöisiä aivoaaltoja. Niistä voidaan laskea erilaisia indeksejä, jotka voi heijastaa myös sitä, että miten miellyttäväksi tai epämiellyttäväksi henkilö kokee tämän kanssakäymisen sosiaalisen robotin kanssa. Eli on tärkeää, että me kehitetään sitä uutta teknologiaa siihen suuntaan, että se on tosiaan sekä helppokäyttöistä että miellyttävää sitten niitä käyttää. No tietyllä tavalla aivojen resurssikulutusta vähentävä lisälaite, tai se ei oikeastaan ole laite, mutta ympäristö on sitten tämmöinen arvostava ja hyväksyvä ilmapiiri. No, aivotaloudelliseen työtapaan liittyy myös se, että meidän täytyy aina välillä tarkistaa, mikä meidän vireystila on, ja sitten tarvittaessa korjata tai tehdä korjausliikkeitä. Eli hetkeksi aina jäädään tunnustelemaan, että minkälainen fiilis mulla tällä hetkellä on, onko ylivirittynyt, jolloin tauko on paikallaan ja ehkä vaikka joku rentoutusharjoitus tai mikä kenellekin toimii sitten sen vireystason niin kuin tasaamisessa sopivaksi. Tai sitten jos on alivireä, niin silloinkin saattaa olla paikallaan tauko tai reipas kävely tai toki se kahvikuppikin joskus sitten tähän tilanteeseen, mutta pelkästään kahvilla ei ole hyvä sitä vireyttä säädellä. Ja joskus se sitten tarkoittaa sitä, jos se vireys ei ole sopiva ja työympäristö tai työtehtävä sen sallii, niin sitten voi olla aika lähteä kotiin ja päättää, että jatkan tätä sitten huomenna. Ja tämä on tärkeää, koska väsyneenä se aivan samoin kuin jos ne rengaspaineet ei ole kohdallaan, niin turvallisuus kärsii ja tosiaan tulee sitten tämmöistä ylikuormittumista. No tosiaan se kuorman vähentäminen, turhaa painolastia ei kannata pitää autossa eikä myöskään siellä työpaikalla. Eli sitä turhaa kuormaa voidaan vähentää muun muassa sillä, että pidetään huolta tämmöisistä aivoterveellisistä tavoista. Pyritään vähentämään tai hallitsemaan kolesterolia, verenpainetta, verensokeria, ylipainoa, alkoholia ja nykyään täytyy ottaa toi kannabis kanssa tähän esille rinnalle. Eli kaikkia semmoisia asioita, jotka on jotenkin haitallisia aivojen kannalta, niin niitä on hyvä vähentää, tämän tyyppistä kuormitusta. No sitten sen lisäksi meidän täytyy vähentää turhaa kognitiivista kuormitusta ja myös sitten tämmöistä affektiivista tunteisiin liittyvää kuormitusta.
Eli aivotaloudellinen työtapa on tärkeää, jotta aivojen voimavaroja säästyy ja aivohyvinvointi lisääntyy, turvallisuus lisääntyy, työturvallisuus lisääntyy ja työn laatu paranee, työn tuloksellisuus kasvaa ja myös se mahdollistaa innovatiivisuuden. Nyt, jos me mietitään sanaa ergonomia, niin oikeastaan ergonomia on tämmöinen tieteenala, joka pyrkii ratkaisemaan keinoja, kuinka me pystytään toimimaan taloudellisesti siellä työssä, mikä on tämmöinen taloudellinen työtapa. Eli ergonomia pyrkii ymmärtämään ihmisen ja ympäristön tai järjestelmän, koneiden ohjelmistojen vuorovaikutusta. Ja siinä on tavoitteena optimoida sekä hyvinvointia että optimoida sitä järjestelmän toimintaa. Ja tämähän on sekä taloudellisesti että inhimillisesti kannattavaa toimintaa. Se tosiaan lisää työturvallisuutta, vähentää erilaisia onnettomuuksia ja ammattitaitoja, tauteja ja tosiaan lisää sitä hyvinvointia. Ja aikanaan se ergonomia on ollut aika pitkälle tuki- ja liikuntaelimistön sairauksien ehkäisyä ja tuki- ja liikuntaelimistön hyvinvoinnin lisäämistä. Mutta nykyään tietysti tietoyhteiskunnassa meillä on erittäin tärkeää se, että me vähennetään turhaa kognitiivista kuormitusta. Tietoyhteiskunnassa me voidaan jäädä informaatiotulvan alle, voi olla paljon keskeytyksiä, voi olla liikaa aistijärsykkeitä, avokonttoreissa esimerkiksi voi hyvin paljon olla erilaisia ääniä ja valoja, näköärsykkeitä ja sitten me ollaan vielä alttiina jatkuville muutoksille. Ja kaikki nämä sitten saattaa heikentää työsuoritusta ja hyvinvointia ja sen vuoksi kognitiivisen ja informaatioergonomian merkitys korostuu tietoyhteiskunnassa tämän fyysisen ergonomian sijaan. No mitä se kognitiivinen ergonomia on? Niin kognitiivinen ergonomia huomioi aivojen kognitiiviset toiminnat ja niiden rajoitteet ja niitä kognitiivisia toimintoja, joita pitää huomioida, muun muassa tarkkaavuus, työmuisti, erilaiset havaintotoiminnat, muistitoiminnot, päättely ja päätöksenteko. Ja näistä sitten kognitiivisista toiminnoista huomioidaan se, että kuinka ne on vuorovaikutuksessa tämän työjärjestelmän muiden osien kanssa tai koneiden tai muiden ihmisten kanssa. Ja meidän täytyy tosiaan huomioida, että näissä kognitiivisissa toiminnoissa on omia rajoitteita. Toisaalta ihmisillä on kykyjä ja sopeutumiskykyä ja mahdollisuus oppia asioita. Eli kognitiivisessa ergonomiassa pohjataan siihen, että me ymmärretään ne aivojen kognitiiviset toiminnat ja siltä pohjalta laaditaan erilaisia periaatteita ja käytäntöjä, jotka pyrkii sitten vähentämään sitä turhaa kognitiivista kuormaa. No sen lisäksi, että meidän pitää pyrkiä vähentämään turhaa kognitiivista kuormaa, niin meidän tulee pyrkiä vähentämään turhaa tunnekuormaa ja siihen liittyen haluan lanseerata tavallaan affektiivisen ergonomian. Rakkaalla lapsella on monta nimiä affektiivisesta ergonomiasta, jos googlaan, ei löydy ihan hirveän paljon, mutta sen sijaan tämmöisillä termeillä kuin psykologinen turvallisuus, positiivinen ergonomia, henkinen ergonomia, tunneergonomia ja korkean luottamuksen yritys. Nämä on semmoisia asioita, mistä löytyy. Tai termejä, joiden alta sitten löytyy paljon niitä asioita, mitä itse ajattelen, että liittyisi tähän affektiiviseen ergonomiaan. Ja ehkä se, minkä takia mä haluan käyttää tätä termiä affektiivinen ergonomia, niin se nostaa sen tämän kognitiivisen ergonomian rinnalle ja nimenomaan aivojen näkökulmasta. Että se ei ole pelkästään positiivista psykologiaa, vaan se huomioi sen, että meillä on tietynlaiset aivot kaikilla meillä ja aivojen rakenteet ja siellä on tietynlaiset tunnetoiminnat, joita ei voida työpaikallakaan ohittaa, vaan ne tulee huomioida, jotta työntekijä pysyy hyvinvoivana ja jotta työn laatu ja tehokkuus säilyy.
mutta mä jatkan myöhemmin sitten tänään. Tämä riitti alustukseksi nyt. Jatkan sitten itse siitä että minkä takia tämä affektiivinen ergonomia on tärkeää. Ja sitten edetään Kamillen kanssa vielä sitten sellaisiin aiheisiin kuin mitä sitten yritys ja työntekijä itse voi tehdä oman aivohyvinvointinsa hyväksi. Kiitos. Kiitos Kaisa mielenkiintoisesta puheenvuorostasi ja käytännön vinkkeistä aivotaloudelliseen työskentelyyn. Webinaarin loppupuolella kuulemme affektiivisesta ergonomiasta vielä lisää. Seuraavaksi meillä on ohjelmassa liikuntafysiologian asiantuntija Pipsa Tuomisen puheenvuoro siitä, miten mitattua tietoa voidaan hyödyntää aivohyvinvoinnin edistämisessä. Pipsa on terveystieteiden tohtori, ja tässä kestävä aivoterveyshankkeessa Pipsa on tehnyt osallistujille First Beat -hyvinvointianalyysejä ja elintapoihin liittyvää valmennusta. Pipsan jälkeen Tampereen yliopiston tutkija Riitta-Liisa Larjovuori kertoo meille, miten organisaatiot voivat edistää aivohyvinvointia. Olkaa hyvä, Pipsa ja Riitta-Liisa. Kiitoksia tästä mahdollisuudesta tähän puheenvuoroon. Mun nimi on siis Pipsa Tuominen ja tänään puhun siitä, että miten mitattua tietoa voidaan käyttää edistämään aivoterveyttä. Tässä esityksessä kerron, miten meidän jokapäiväinen toiminta näkyy elimistön fysiologisen tilan muutoksina, millaista tietoa ihan tavallisilla hyvinvointimittareilla voidaan kerätä ja millä tavalla tätä tietoa voidaan käyttää oman aivoterveyden edistämiseen. Fyysinen ympäristö, sosiaaliset paineet ja ihmisen oma käsitys hänelle asetetuista vaatimuksista kuormittaa elimistön sopeutumiskykyä. Autonominen hermosto ylläpitää toiminnan kannalta järkevää tasapainotilaa elimistössä. Sympaattinen puoli valmistaa meitä nopeeseen toimintaan ja parasympaattinen taas tasoittaa ja palauttaa. Sympaattinen ja parasympaattinen hermosto reagoi esimerkiksi fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen kuormitukseen. Ja hermoston toiminta näyttäytyy fysiologisen tilan muutoksina esimerkiksi sykkeessä, hengityksessä ja kehon lämpötilassa. Sympaattisen hermoston jatkuva ja pitkittynyt hälytystila johtaa yhdessä hormonaalisten tekijöiden kanssa haitallisiin fysiologisiin muutoksiin, esimerkiksi sykkeen kiihtymiseen ja verenpaineen nousuun. Normaalissa tilanteessa sydämen syketaajuus eli EKG:n R-piikkien etäisyys vaihtelee koko ajan ja sympaattisen toiminnan vilkastuessa syke siis nousee ja sykevälivaihtelu pienenee. Parasympaattisen hermoston aktivoituessa syke puolestaan sitten laskee ja sykevälivaihtelu lisääntyy. Fyysinen kunto ja ikä vaikuttaa tähän säätelyyn. Hyväkuntoisella nuorella vaihtelu on voimakkaampaa kuin stressaantuneella, sairaalla tai ikääntyneellä. Erilaisilla härpäkkeillä tehdyt mittaukset antaa tietoa kuormittumisesta, palautumisesta, liikkumisesta ja paikallaanolosta. Useimmissa mittareissa kehon stressi- ja palautumisreaktioita arvioidaan mittaamalla autonomisen hermoston toimintaa sykkeen ja sykevälivaihtelun perusteella. Näissä mittauksissa on tärkeää muistaa, että elimistön stressireaktio ei välttämättä ole paha tai haitallinen asia. Se kohonnut syke tai pienempi sykevaihtelu saattaa kertoa innostavasta työstä, uusista ja mukavista kokemuksista tai vaikka liikuntaaktiivisuudesta. Lähes kaikissa nykyisissä mittareissa on mukana myös kiihtyvyyttä mittaava liikeanturi, joka antaa sykkeen mittausta täydentävää tietoa liikkumisesta ja paikallaan olosta. Palautumisen näkökulmasta parasympaattinen säätely, siis matala syke ja suuri sykevaihtelun määrä, on keskeisessä roolissa stressin hallinnassa. Esimerkiksi unen määrä ja laatu on tärkeitä varsinkin silloin, jos elämässä on paljon kuormittavia tekijöitä. Lisäksi valveillaolon aikainen palautuminen
vapaa-ajan aktiviteetit ja rentoutuminen tukee sitä hyvinvointia ja jaksamista. Laitteiden omat sovellutukset kännykässä tai tietokoneessa antaa käytännössä reaaliaikaista tietoa elimistön fysiologisesta tilasta. Ja päivittäisen seurannan avulla jokainen voi itse opetella tunnistamaan oman elämän stressitekijöitä ja harjoitella stressin hallintaa. Kestävä aivoterveyshankkeessa kuormittumisen, palautumisen ja liikunnan mittaamiseen käytettiin 3 vuorokautta kestävää First Beat-hyvinvointianalyysiä 3 eri ammattiryhmässä hoito- ja opetushenkilöstölle ja tietotyöntekijöille. Mittaukset toteutettiin syksyllä 2020 ja talvella 2021 eri asteisten koronarajoitusten vallitessa. Ja opettajat raportoi kaikkein eniten kuormituskokemuksia, ja tämä näkyy myös mittauksissa. Heistä 1/4 stressin ja palautumisen tasapaino oli heikko. Lähes 1/2 tietotyöläisistä puolestaan stressi ja palautuminen oli hyvässä tasapainossa. Ja henkilökohtaisissa palautekeskusteluissa työssä jaksamiseen vaikuttavista tekijöistä nousi esiin ennen kaikkea työn tauottamisen ja rytmittämisen kysymykset, niin hyvässä kuin pahassa. Työn hyvä hallinta, mahdollisuus päättää itse ja työrytmiin soveltuvien taukojen pitäminen koettiin kaikilla aloilla keskeisenä hyvinvointia lisäävänä tekijänä. Noin 1/2 hankkeen mittausten osallistujista arvioi liikkuvansa terveyden kannalta riittävästi. UKK-instituutin liikkumisen suositusten mukaan työikäisen väestön tulisi liikkua reippaasti eli hikoillen ja hengästyen vähintään 2 tuntia 30 minuuttia viikossa. Rasittavaa liikkumista riittää 1/2 tästä määrästä. Lisäksi 2 kertaa viikossa tulisi tehdä lihaskuntoa ja liikehallintaa parantavia harjoituksia. Näiltä osin on kuitenkin huomattava, että nykyisillä kaiken kansan mittareilla ei päästä kiinni lihaskunto- ja liikehallintaharjoitteluun muuten kuin niiden harjoitusten sykevaikutusten kautta. Mitatuissa tuloksissa opetushenkilöstö ylsi likimain itse raportoimalleen tasolle. Huolestuttavaa kuitenkin on, että hoitohenkilöstöstä vain 1/4 liikkuu terveyden kannalta riittävästi. 1/4 hoitohenkilöstöstä liikkumisen määrä ja teho ei ollut terveyden näkökulmasta riittävän korkealla. Tähän olisi syytä kiinnittää huomioon, sillä hoitotyö itsessään on fyysisesti kuormittavaa ja sisältää toistuvasti haastavia työasentoja, siirtoja ja nostoja. Eli pitäisikö hoitohenkilöstölle sitten tarjota lisää mahdollisuuksia työergonomian parantamiseen tai fyysisen kunnon kehittämiseen, ihan vaikka työajallakin? No, mitä sitten tehdä, kun se mittari työpäivän aikana viestittää, että nyt mennään liian lujaa? No, mielellään tietysti jo vähän ennen sitä olisi aika ottaa pieni aivobreikki. Yksinkertaisimmillaan ja lyhimmillään se aivobreikki voisi olla sitä, että noustaan tietokoneen äärestä seisomaan, otetaan muutama askel ja venytellään. Fyysisemmässä työssä pidetään soveltuvat tauot ja istahdetaan hetkeksi alas. Jaksamista tukee myös se, että palataan koronasta huolimatta vähitellen kohti terveysturvallista arkea. Yritetään siirtyä koneiden avulla käytävästä viestinnästä live-tilanteisiin ja sosiaalisiin suhteisiin. Ja lisäksi on tärkeää pitää huolta työpäiväaikaisista ruokailuista. Tankataan monipuolisesti kehoa ja irrottaudutaan työpisteeltä, jolloin myös aivot saa kaipaamansa tauon. No, usein myös meidän vapaa-aika on aivan täynnä aikataulutusta, vastuunkantamista, perheestä, harrastuksista ja muista velvollisuuksista. Voisiko joskus kokeilla sitä, että tyhjentää kalenteri edes 1 ainoaksi päiväksi? Tai olisiko mahdollista, että edes pieninä hetkinä antaisi itselleen luvan nauttia kaikilla aisteilla? Katsoo ja kuuntelee, miltä vaikkapa metsä näyttää. Tai
haistaa, maistaa ja tunnustelee, miltä mustikanvarpu tuntuu. Luonnon on tutkitusti todettu vähentävän stressireaktioita ja riittävän polttoaineen takaamiseksi kannattaa vapaa-ajallakin panostaa terveelliseen ja ravitsevaan ruokaan. Ihan niitä satunnaisia herkutteluhetkiäkään unohtamatta. Haastavimpia hetkiä siinä omassa jaksamisessa on varmasti ne tilanteet, kun pyörii unettomana sängyssä ja mittari huutaa, että palautua pitäisi. Riittävä määrä palauttavaa unta on hyvinvoinnille ehdottoman tärkeää. Tieto tästä ei kuitenkaan riitä, jos ei ole keinoja sen unen ja palautumisen tukemiseksi, joten tässä muutama ajatus. Oman jaksamisen mukaan ylläpidän mukavia harrastuksia, sosiaalisia suhteita ja terveitä elämäntapoja. Jätä päihteet vaan satunnaiseen käyttöön. Jo yksi alkoholiannos aktivoi sympaattista hermostoa ja heikentää palautumista. Valveilla oloaikana tauota paikallaan oloa mahdollisimman usein, nouse ylös ja liiku vaihtelevilla tavoilla, aina kun voit. Tee myös eri mittaisia hengästyttäviä harjoituksia lihaskuntoa unohtamatta. Näin tuet ja elvytät aineenvaihduntaa, joka tuo sitten taas aivoille sitä polttoainetta. Erityisesti ennen nukkumaanmenoa vähennä ympäristöstä ärsykkeitä. Sammuta tietokone, TV, muut älylaitteet, himmennä valoja, viilennä makuuhuone tuulettamalla. Ja jos heräät yöllä, käytä turvasanaa tai tavua, jolla rauhoitat sen mielen poukkoilun. Hengitä syvään ja anna parasympaattiselle hermostolle mahdollisuus rauhoittua. Mittareista saatu data antaa tietoa meidän elimistön reaktioista erilaisiin tilanteisiin. Pelkkä tieto kuitenkin harvoin riittää niiden muutosten tekemiseksi, ja siihen tarvitaan omaa motivaatiota. Tunnetoiminnot, vuorovaikutus, itsensä johtamisen taidot luo kaikki pohjaa sen oman hyvinvoinnin parantamiseksi ja aivoterveyden edistämiseksi. Kiitos, kun olit mukana. Hei vaan kaikki Kestävä aivoterveys-webinaarin katselijat. Mun nimi on Riitta-Liisa Larjovuori, olen Tampereen yliopiston tutkija ja myös työsuojeluvaltuutettu. Ja tänään puhun teille vähän siitä, että miten organisaatio eli työpaikka voi edistää sitä oman henkilöstön aivohyvinvointia. Nykypäivän työssä, niin kuin tiedämme ja näissä edellisissä esityksissäkin on tullut esille, niin on aika paljon asioita, jotka voi tavalla tai toisella vaikuttaa siihen henkilöstön aivohyvinvointiin. Ja siellä on sekä riskejä että myös voimavaratekijöitä. Toisaalta nykytyö vaatii meidän aivoilta aika paljon ja se on keskeinen asia sille, että pystytään tehdä sitä työtä tuloksellisesti, tuottavasti, olla luovia ja toimivassa vuorovaikutuksessa toinen toistemme kanssa. Tyypillisiä riskejä, mitä nykytyössä voidaan ajatella ja mitä siellä työpaikoilla kannattaa aivohyvinvoinnin kannalta miettiä, on esimerkiksi se, että monien meistä työ sisältää paljon keskeytyksiä, ei välttämättä tue kovin hyvin tämmöisiä mahdollisuuksia keskittyä kokonaisuuksiin ja tehdä asioita valmiiksi. Siellä voi olla meluisia, hälyisiä, avokonttoreita, monipistetyötiloja, paljon asiakasvuorovaikutusta, monikanavaisuus, eli erilaisten esimerkiksi sähköisten viestintävälineiden seuraaminen työn ohessa tai työn koostuminen peräti pääosin erilaisten kanavien seuraamisesta ja niihin viesteihin reagoimisesta on aika iso tekijä meidän aivojen hyvinvoinnin kannalta. Myös semmoinen työ, mikä vaatii nopeata tiedonkäsittelyä ja paljon tarkkuutta, on aika haastava aivoterveyden kannalta. Jatkuva valppaana olo kuormittaa meidän
aivoja. Myös nykytyössä paljon kohdataan erilaisia tietotekniikkaan ja tietojärjestelmiin liittyviä haasteita, jotka osaltaan luo haastetta siihen työhön ja kuormittaa myös mieltä ja aiheuttaa myös esimerkiksi noita edellä mainittuja keskeytyksiä sinne työhön. Yhteiskunnan muuttuessa yhä arvaamattomammaksi monien mielestä ainakin saattaa lisääntyä myös sellaiset tilanteet, että koetaan erilaisia uhkia tai jopa pelkoja siellä työtilanteissa. Esimerkiksi väkivallan uhkaa. Nämä on kaikki myös meidän aivoja kuormittavia tekijöitä ja vaatii erityistä huomiota myös sille aivohyvinvoinnille. Nykytyön piirteisiin kuuluu myös se, että aika usein työ ja vapaa-aika sekoittuu ja näin ollen työstä irrottautuminen ja palautuminen voi olla haastavampaa. Ei kuitenkaan kannata keskittyä pelkästään uhkiin ja kuormitustekijöihin. Nykypäivän työssä on ja voi olla myös tosi paljon voimavaroja meidän aivohyvinvoinnille. Jos me rakennetaan esimerkiksi sellaisia informaatioympäristöjä, joissa huomioidaan aivohyvinvointi, ne olis mahdollisimman toimivia, tarkoituksenmukaisia ja kaikki tuntis nämä pelisäännöt, miten toimitaan, miten vaikkapa erilaisia sovelluksia käytetään. Voidaan taklata noita edellä mainittuja haasteita. Nykypäivänä monien työt on myös aika vaihtelevia, haastavia, mitkä sinänsä on aivohyvinvoinnin kannalta ihan hyviä tekijöitä, että ihmisen mieli tykkää haasteista, kun vaan on sopivasti voimavaroja myös niiden selättämiseen ja myös sitä, että se työ ei ole liian monotonista. Että me pystyttäisiin luomaan sinne työhön ja odotuksiin myös semmoista selkeyttä, että jokainen tuntee oman roolinsa ja sen, että mitä itse kultakin työssä odotetaan, niin se tukee tämmöistä hallinnan tunnetta ja tällä tavalla myös meidän mielen ja aivojenkin hyvinvointia. Kuten myös se, että työtehtävät koetaan mielekkäiksi ja merkityksellisiksi, silloin jaksetaan myös ponnistella paremmin näiden haasteiden kanssa ja työ tuntuu niin kuin tämmöiseltä mielekkäältä kokonaisuudelta, josta meidän mieli myös tykkää enemmän kuin semmoisesta sirpaleisesta silpusta, jossa ei tunnu semmoista punaista lankaa olevan. Niin kuin äsken jo sanoinkin, niin se, että olisi mahdollisuuksia kehittää sitä omaa osaamista ja valmiuksia, niin auttaa vastaamaan niihin haasteisiin ja yleisesti kyllä tukee meidän mielen hyvinvointia ja on semmoinen työhyvinvointia tukeva piirre. Tosin joskus kehitysvauhti voi olla liian suuri, että ihmisille pitää myös antaa aikaa osaamisen kehittämiseen ja muutosten on hyvä tulla sopivassa tahdissa, että niitä ei saisi myöskään olla liikaa, mikä nykyään on usein semmoinen haaste. Aivojen ja mielen hyvinvoinnin kannalta myös toiset ihmiset on tosi tärkeitä. Eli sosiaalinen tuki työssä, mahdollisuus olla vuorovaikutuksessa, saada tukea, jakaa kokemuksia, niin se on aivojen hyvinvoinnin kannalta hyvin tärkeä asia ja auttaa tasaamaan sitä kuormitusta ja purkamaan tämmöisiä stressaavia tilanteita. Äsken tuossa tuli esillekin, että se, että ihmisillä on mahdollisuuksia vaikuttaa siihen omaan työhönsä. Siellä on autonomiaa työssä. Jos se on mitä hektisempää ja vaativampaa se työ on, niin oikeastaan sitä enempi siellä tarvitsisi olla myös niitä vaikutusmahdollisuuksia. Ja jos työ vaatii työntekijältä joustoa, niin silloin myös sen työn ja työnantajan pitäisi vastavuoroisesti joustaa, kun työntekijällä on tämmöisiä tarpeita. Ja tosi tärkeää on työpaikoilla miettiä sitä, että miten me tuetaan ihmisten mahdollisuuksia irrottautua siitä työstä ja työajatuksista ja rajata sitä omaa työn tekemistä. Nyt korona-aikaan ihmisten ollessa etätöissä, niin tämä on vielä entisestäänkin korostunut, että kun ei välttämättä lähdetä mistään työpaikalta, jonne ne työt jäisi taakse. Että silloin aivot ja koko meidän koneisto palautuu vain silloin, kun me päästään oikeasti irti siitä työstä ajattelemaan ja tekemään välillä jotain muuta. Oli se työ sitten kuinka mielekästä ja merkityksellistä.
työnantajan kannattaa miettiä aivohyvinvointia oikeastaan aika monestakin näkökulmasta, ja siihen on monta syytä. Työnantajallahan on ihan lakisääteinen velvollisuus arvioida kunkin tehtävän työn vaaroja ja riskejä ja niiden terveydellistä merkitystä. Ja sitten jos todetaan, että meidän työ sisältää tämmöisen riskin henkilöstön hyvinvoinnille ja terveydelle, niin on suunniteltava, että miten voidaanko se riski poistaa, tai jos ei, niin millä tavalla sitä pystytään vähentämään. Useinhan nämä aivohyvinvoinnin riskit ei ole aina niin dramaattisia kuin esimerkiksi joku, että on tapaturman vaara tai vaarallisia aineita, mutta pitkittyessään ja pitkällä tähtäyksellä ne voi olla isoja kuormituksia terveydelle, ja myös ne on usein semmoisia, että ne koskettaa aika isoa osaa työntekijäjoukosta. On myös havaintoja, tutkimustuloksia siitä, että tämän aivohyvinvoinnin ja henkisen hyvinvoinnin huomioiminen edistää sitä tuottavuutta ja tuloksellisuutta nykytyössä. Kun voimme hyvin, niin pystytään tosiaan olemaan luovia, keskittymään työhön, tekemään hyviä päätöksiä, olla toimivassa vuorovaikutuksessa toisten kanssa ja vaikka ratkaista erilaisia jännitteitä ja ristiriitojakin, toisin kuin jos ollaan jo valmiiksi hyvin kuormittuneita. Aivohyvinvoinnilla ihan selkeästi voidaan vaikuttaa henkilöstön kokonaistyöhyvinvointiin ja sitä kautta myös tämmöiseen tärkeäseen asiaan kuin työssä pysymiseen ja työurien pituuteen. Tällä hetkellähän ura-odotteet on tosi pitkiä ja meidän pitäisi jaksaa valtavan kauan työssä, jolloin tämä aivoterveys ja kognitiivinen hyvinvointi voi kyllä joutua jo siellä koetukselle, jos me ihan kaikki ei sitä huomioida niin yksilöinä kuin työpaikalla kuin ihan koko yhteiskunnan tasollakin. Työorganisaation mahdollisuudet vielä ehkä tiivistettynä aivohyvinvointiin vaikuttamiseen on, että ihan niin kuin siellä toiminnan strategiaa ja visiota mietittäessä kannattaisi miettiä myös sitä, että miten nämä asiat, mitä me tavoitellaan, vaikuttaa henkilöstön hyvinvointiin. Onko se henkilöstön hyvinvointi meille yhtä tärkeä tavoite kuin vaikka asiakastyytyväisyys tai tuottavuus? Ne ei ole millään tavalla toisiaan poissulkevia, vaan ne tukee toisiaan, mutta että se, niiden merkitys kannattaa miettiä jo siellä strategisella tasolla, jolloin niille annetaan niiden ansaitsema arvo. Tosi tärkeä asia on myös se, että millaisella fiiliksellä ja tyylillä me sitä työtä tehdään ja miten ollaan vuorovaikutuksessa keskenämme. Usein hyvätkin tavoitteet saattaa vesittyä, jos työpaikan kulttuuri ei sitä tue. Hyvänä esimerkkinä esimerkiksi työpaikalle tehtiin tämmöisiä lepohuoneita, mahdollisuus levähtää, niin sitten kommentit oli kuitenkin, että kuka kehtaisi levätä työaikana, eli niitä ei hyödynnetty, kun yrityskulttuuri ei tämmöistä tukenut. Samaten esimerkiksi erilaisten joustojen ja vapaiden työajan käyttö niin on hyvin kulttuurisidonnaista, että sinne kannattaisi kyllä tuoda tämmöistä aivohyvinvoinnin näkökulmaa. Toki sitten ihan ne toimenpiteet, prosessit ja käytännötkin on tärkeitä. Noi edellä jo mainitut pelisäännöt esimerkiksi siitä, että miten toimitaan, miten käytetään vaikka viestintävälineitä. Ihan yleisellä tasollakin se, että kuinka meillä tehtävät on jaettu, miten me koordinoidaan työtä, tuleeko siitä hirveästi informaatiosaastetta jatkuvasti henkilöstölle vai voitaisiko me tehdä jotkut selkeämmät pelisäännöt, jolloin sitä sähläystä olisi vähemmän. Nämä on toki myös sitten asioita, joilla voidaan vaikuttaa, mutta niin kuin sanoin, niin ehkä kaikkein tärkeimpiä on noi ylempänä olevat asiat ja sitten ne toimenpiteet johdetaan sieltä. Käytännön askeleita, joita suosittelisin ehkä miettimään, jos haluatte työpaikoilla viedä näitä asioita eteenpäin, on niin kuin vaikka tämän webinaarinkin myötä perustieto siitä aivohyvinvoinnista, mitä se on ja mikä sitä edistää, ja oikeastaan ihan kaikilla tasoilla varmastikin siellä työpaikoilla sitä tarvitaan. Sitten kannattaisi ottaa tämä aivohyvinvointi sinne riskien arvioinnin osaksi, eli arvioitaisiin myös kognitiivisen hyvinvoinnin aivojen mielen kannalta sen työn sisältämiä riskejä ja myös sitten niitä
niitä mahdollisuuksia ja näiden pohjalta kannattaa tehdä suunnitelma, että miten sen meidän oman toiminnan organisoinnilla voitaisiin sitä aivohyvinvointia tukea paremmin ja torjua sit niitä riskejä ja sitä kautta parantaa meidän toimintaa. Ja ihan tärkeimpänä melkeinpä nostaisin vielä sit ton organisaation työkulttuurin ja siitä keskustelun, sen merkityksen aivojen hyvinvoinnille. Toivottavasti saitte tästä ideoita oman toiminnan kehittämiseen. Kiitoksia kaikille. Kiitos Pipsa ja Riitta-Liisa puheenvuoroista. Saimmekin sieltä hyviä käytännön esimerkkejä tai tämmöisiä esimerkkejä ja vinkkejä, että miten voidaan yksilöinä edistää palautumista, ja Riitta-Liisalta saatiin hyviä vinkkejä, mitä organisaatioissa voidaan tehdä aivohyvinvoinnin edistämiseksi. Seuraavaksi kuulemme, mitä IT-alan yrityksissä on tehty aivohyvinvoinnin edistämiseksi. Meillä on täällä etäyhteydellä mukana Oulun ammattikorkeakoulusta yliopettajat Reetta Saardio ja Kati Päätalo sekä lehtori tiimipäällikkö Satu Pinola. Olkaa hyvä. Kiitos. Eli terveisiä Oulusta, pohjoisesta, sinne ympäri Suomea. Mukava, että meitä on näin mahtava joukko koolla. Ja tosiaan me ollaan osatoteuttajana hankkeessa, tullaan Oulun ammattikorkeakoulusta. Minä olen Kati Päätalo ja Reetta Saarnio ja Satu Pinola tuossa sitten pääsevät kohta ääneen. Mut me esitellään nyt lyhyesti teille isoa asiaa, eli niitä käytännön askeleita, mitä me on nyt tehty siellä ICT-alan yrityksissä täällä Oulun alueella. Eli meillä on tässä hankkeessa Oulun alueella mukana 4 ICT-alan yritystä, Exfo, Fingersoft, Siili ja SysArt. Ihan loistavia toimijoita kaikki, ja heillä on myös omaa kehittämistoimintaa runsaasti liittyen näihin aivoterveyden ja työhyvinvointiin, mitä on tämän hankkeen puitteissa tehty. Ja mistä olemme lähteneet liikkeelle, niin ihan alkuun selvitettiin aivoterveyden tilannekuvaa ICT-alalla tämän meidän alkukyselyn perusteella, eli saatiin käsitys siitä, että mitä se aivoterveys on siinä ICT-alan työssä. Ollaan mitattu palautumista, first beat-mittauksia, joista Pipsa tuossa kertokin alussa. Sitten meillä on ollut käytössä tämmöinen RISEin motivaatioprofiili, jonka avulla ollaan tunnistettu niitä työntekijöiden omia ja toisaalta myös tiimin motiiveja, jotka tukee sitten sitä tapaa tehdä työtä sillä tavalla, että se työntekemisen tapa on itselle merkityksellinen ja hyvä. Työpajatyöskentelyä, ja niissä on tehty runsaasti käytännön tason kokeiluja, eli jokaiselle näille 4 yritykselle on ollut 3 työpajaa, ja näiden tuloksista nyt sitten Reetta ja Satu kertovat teille seuraavaksi. No niin, mä aloitan nyt näistä tiimitason kokeiluista, ja näistä tähän kuvioon on kerätty nyt kaikkien näiden 4 organisaation kokeiluja. Ihan kaikkia tässä ei enää kertoa, mutta tiettyjä nostoja tästä sitten haluan tehdä. Ja oikeastaan nyt ihan sellainen konkreettinen, mikä liittyy tuohon edelliseenkin puheenvuoroon, niin oli tämä, että siellä on hyvin lähdetty työntekijöiden tarpeista ja toiveista pohjautuen niin työstämään rentoutumistilaa sinne organisaation tiloihin, ja on nyt sitten valmistumassa tässä syksyn aikana. Sitten on panostettu siihen, että työpäivissä on liikettä, ja on sovittu, että sinne etäpalavereiden ja toki myös muiden palavereiden väliin jää kunnon tauko, vartin tauko, jolloin ennättää sitten käydä, nostaa ainakin peppua ylös tuolista tai käydä jopa vähän niin kuin pidemmälläkin. On myös sovittu, että on tiettyjä palavereita, joita voidaan niin pitää kävelypalavereina, eli ihan luvan kanssa lähdetään sitten ulkoilemaan ja hoidetaan sieltä se palaveri etäyhteydellä.
Tiimin hyvinvointi, toki nämä kaikki vaikuttavat siihen tiimin hyvinvointiin, mutta se on niin kuin haluttu nostaa sitten ihan niin kuin konkreettisesti esille. Ja kun on aika lailla kyse myöskin luovasta työstä, niin on sovittu, että tavalla, että nyt sinun täytyy lähteä sitten kotiin tai nyt on ihan hyvä lähteä kotiin palautumaan. Eli että muistutellaan siinä myöskin niistä ajoista. Ja on sovittu myöskin tämmöinen esimerkillä johtaminen, että myöskin esihenkilöt sitten noudattaa tätä hyvää käytännettä. Tiimin hyvinvoinnista siellä on kivasti myöskin lanseerattu tämmöinen tiimin hyvinvointiin liittyvä asia kuin välihuikoset. Eli pidetään tämmöisiä epämuodollisia tiimin keskeisiä tapahtumia, jotka monesti onkin muualla kuin siellä organisaation tiloissa. Yhteisöllisyyttä nostetaan esille muun muassa sillä tavalla, että on virtuaalikahveja, on yhteisiä lounashetkiä ja pidetään niistä kiinni, niitä ihan kalenteroidaan. Ja sitten myöskin sillä tavalla, että minkä nostettiin niin kuin tärkeänä asiana, että iloitaan yhdessä onnistumisista, että jaetaan niitä hienoja asioita tapahtunut, niin niitä nostetaan esille. Tuon kokoustamisen periaatteet haluan vielä nostaa tässä esille. Siellä sanotaan ei pystymetsäpalavereille ja tarkoitan sitä, että kokoukset on hyvin suunniteltuja. Niistä näkyy, että mikä on niiden sisältö. Ne kalenteroidaan ajoissa. Siellä on puheenjohtaja, jolloin niin kuin pysytään myöskin niissä aikarajoissa. Ja mietitään tarkasti, että kenen tähän on hyvä osallistua, jotta ei tule niitä turhia palavereita. Ja myöskin se, että voidaan sitten tiimien välein oppia toisten tiimien kokoustamisesta, eli on ihan tämmöistä benchmarkkausta käytössä. Ja sitten myöskin tiimien kalenteroinnit kuntoon, eli on huomattu, että on myöskin palkitsevaa tiimille, kun voidaan listata niitä onnistumisia ja vetää yli, että nyt tämä asia on tehty. Ja roadmapit on käytössä ja erilaiset tehtävän hallintaan soveltuvat sovellukset. Mutta tässä lyhyesti nämä tiimitasolla ja Satu jatkaa sitten tuolta yksilötasolta kokeiluista. Kyllä. Eli tosiaan tiimien kokeilusuunnitelmien lisäksi nämä meidän kohderyhmäläiset teki myös tämmöisiä henkilökohtaisia oman työn tuunaukseen liittyviä kokeiluja ja nämä kokeilut liittyy sekä siihen työhön että myös sitten osittain menee sinne vapaa-ajan puolelle. Ja oikeastaan eniten kokeiluiksi asioiksi siellä nousi niin kuin tuohon työn tauottamiseen ja työn organisointiin liittyvät asiat ja tuolla tauotuksessa erityisesti se pääpaino oli niiden taukojen lisääminen siihen työpäivään. Näistä on kerrottu, niin sillä on ihan selkeä vaikutus sitten siihen palautumiseen ja huomattiin, että taukoja pitämällä jaksaa sitten sitä työtä paremmin. Ja sitten tuonne työn organisointiin liittyviä keskeisiä kokeiluja, niin ne oikeastaan liittyy siihen kalenterointiin, eli varataan riittävästi aikaa niille töiden tekemiselle sinne kalenteriin. Ja sitten ihan tämmöiset konkreettiset to-do-listojen tekemiset ja se, että keskitytään yhteen asiaan kerrallaan. Ja myös se, että annetaan semmoinen työrauha itselle, että ei tarvitse olla aina kaikkien saatavilla, eli voidaan ne viestintävälineet sulkea ja keskittyä siihen yhden asian tekemiseen sitten, mikä kulloinkin on siinä työn alla. Ja ylipäätään sitten semmoinen, että jos on tämmöisiä ajattelua vaativia työtehtäviä, niin voi lähteä siitä omalta työpisteeltä johonkin rauhallisempaan ympäristöön ehkä lukemaan. Sitten kokeiluja liittyy myös ihan työaikaan, eli siellä kokeiltiin myös semmoista, että työpäivän aloittaisi ehkä hieman myöhemmin kuin normaalisti. Ja silläkin kokemuksella, mitä niistä tuli, niin siinä oli, että pääsee niin kuin nopeammin aina siihen työhön kiinni ja jaksaa paremmin, mutta se haaste, mikä ehkä tässä sitten nousi esille, niin on se, että on sitten hieman eri rytmissä niiden muiden työntekijöiden kanssa, että siinä tulee niitä omia haasteita sitten näiden aikataulujen suhteen. Ja oikeastaan tuohon työhön liittyen vielä nyt, kun on oltu etätöissä, niin tuo toimistolla käynti nousi myös sitten siellä kokeiluissa esille, eli ihan jo tämmöisen yleisen hyvän fiiliksen tuomisessa, eli nähdään niitä työkavereita ja sitten myös se, että joissakin tapauksissa se toimistolla työskentely on sitten auttanut paremmin keskittymään siihen työntekoon kuin ehkä kotona.
Ja sitten oikeastaan nuo muut menee enemmän sitten sinne vapaa-ajan puolelle, eli siellä suurimpana tuo liikunnan ja harrastusten lisääminen, joilla oli kyllä ihan selkeästi nähty sitten se palauttava vaikutus ja erityisesti sitten se luonnon rauhoittava vaikutus, mikä näiden kokeilujen kautta sitten henkilöille oli tullut. Ja sitten ihan tuo älylaitteista vapaat ajat, eli jätetään ne tietokoneet, puhelimet sitten siellä kotona pois, että ei ne ole koko ajan siinä lähellä ja ihan semmoinenkin, että työsähköpostia ei sinne omaan henkilökohtaiseen puhelimeen laiteta, että se ei muistuttele koko ajan siellä niistä työasioista. Ja ylipäätään se irrottautuminen siitä työstä, eli työt jätetään työpaikalle ja vapaa-aika on vapaa-aikaa ja silloin keskitytään muihin asioihin. Ja sitten myös tuo uni siellä haluttiin parannusta, eli että mentäisiin aikaisemmin nukkumaan ja saataisiin pidemmät yöunet ja sitä kautta se palautuminen olisi parempaa ja taas virkeämpänä sitten siihen seuraavaan päivään. Niin tämmöisiä asioita meidän kohderyhmä on sitten henkilökohtaisella tasolla päässyt tässä nyt kokeilemaan ja mitä on tehty. Mutta annan vielä Katille sitten puheenvuoron, niin voit kertoa, että miten me tästä sitten jatketaan. Kyllä, kiitos. Eli tässä tosiaan tuli hyvin lyhyesti kuvausta tästä meidän tehdystä työstä, mutta lisätietoa on tulossa. Eli ollaan kirjoittamassa artikkelia tästä työpajakokonaisuudesta ja tuloksista tuohon meidän OAMP-journaliin olisi tarkoitus tämä julkaisu tulla. Eli sieltä voitte sitten lukea tuloksista vielä lisää. Meidän alan yritysten kanssa huomio on edelleen informaatioergonomiassa, kognitiivisessa ergonomiassa ja palautumisessa. Ja tuolla jos katsotte tuota tekstiä, meillä siis on ollut kyseessä itsensä johtamisen työpajat, niin hyvä muistutus meille kaikille, että omaa kehoaan, omia ajatuksiaan, omia tuntemuksiaan kannattaa kuunnella silloin, kun ne kuiskaavat, jotta niiden ei tarvitse myöhemmin huutaa. Eli tämä tämmöisenä pienenä muistutuksena meille kaikille siitä ennakoinnin ja palautumisen tärkeydestä. Mutta kiitos kaikille mielenkiinnosta. Tässä oli meidän esitys täältä Oulusta. IT-alan yrityksissä on otettu esimerkillisesti käyttöön erilaisia kokeiluja aivohyvinvoinnin edistämiseksi. Seuraavaksi meillä on ohjelmassa tietoa mindfulnessista ja mindfulness-harjoitus. Olemme saaneet tänne webinaariin mukaan Tampereen yliopistosta Kirsi Heikkilätammen. Kirsi toimii johtamisen ja talouden tiedekunnan työhyvinvoinnin tutkimusryhmässä tutkimusjohtajana. Ole hyvä, Kirsi. Kiitos, kiitos Kirsi. Ja oikein hyvää iltapäivää teille kaikille. Ja mun teemanani on tosiaan tänään mindfulness, eli hyväksyvä tietoinen läsnäolo aivohyvinvoinnin tukena ja lähteenä. Ja mun on kaksi asiaa, mistä mä tuun puhumaan nyt tästä lyhyen esityksen aikana. Toinen on, kerro vähän taustaa, että miksi kannattaisi harjoittaa tutkimustuloksia aiheesta. Ja sitten tehdään pieni harjoitus todellakin, kuten Kaimani tuossa mainitsi. Voitte kokeilla, jos ette vielä olisi sitä tehneet. Usein kysyn erilaisilla kursseilla ja opetuksessa yliopistolla, että kuinka moni on tehnyt tämmöisen harjoituksen. Ja nykyään hyvin suuri osa on jo kokeillut jonkinlaista mindfulness-harjoitusta. Ja kun valmistelin tätä esitystä, niin huomasin, että on tullut uusi tämmöinen kirja, Taukokulttuurin elvytysopas, mikä mun mielestä sopii hyvin tähän tilanteeseen. Ja ajattelin nyt liittää tämän puheenvuoroni tällaiseen taukoajatteluun. Me tarvitaan taukoja, ja se on varmaan tullut nyt tänään jo moneen kertaan esille näissä eri puheenvuorossa. Välillä tuossa elvytysoppaassa huomasin, että tarvitaan lyhyitä taukoja. Siellä tarvittiin päiväunia muun muassa tuonne työpäivänkin lomaan. Välillä me tarvittaisiin lomaa, ehkä kunnollista lomaa tuolla merenrannassa, vähän pidempää taukoa. Mutta voisiko mindfulness olla myöskin yksi tämmöinen tapa pitää taukoa kaikesta tai työstä tai ihan mistä vain? Ja se on oikeastaan nyt semmoinen
pohdinnan kysymys teille tämän esityksen aikana. Meillä on paljon tietoa tästä mindfulnessista ja valtavasti tutkimusta ja kirjallisuutta. Ja tutkimuksia on tehty monella tavalla, mutta pääasiassa näistä kokemuksista, eli erilaisia interventioita. Ja sitten sen jälkeen on kysytty, että no miltä sitä tuntui, minkälaisia vaikutuksia, miten harjoittelu meni. Ja sitten toinen tapa tutkia näitä asioita on sit aivan aivotutkimuksen menetelmillä, eli magneettikuvauksella ja PET-tutkimuksilla. Eli silloin pystytään katsoa, että mitä siellä aivoissa tapahtuu, minkälaisia muutoksia tämmöinen harjoittelu tuottaa ja missä aivojen alueella tämmöinen meditaatioharjoittelu, mindfulness-harjoittelu näkyy. Ja nämä on kiinnostavia tuloksia myöskin. Ja voisi ajatella, että tämä mindfulness on vain tämmöinen ohimenevä muotijuttu, että no, stressaantunut yhteiskunta tarvitsee tällaista harjoittelua. Ja toki näin on, ja saattaa ollakin, että keksitään jotain uutta, mutta uskoisin, että tämä on sen verran vanha harjoitus, ja meillä on todella tarvetta siihen, niin me tiedetään jo paljon, että tämä auttaa. Meillä on erilaista koostettua tietoa paljonkin. Tämä oli Duodecim-lehdestä, jossa oli koottu kivasti ydinasiat mindfulnessista, että mitä tulisi tietää mindfulnessista. Ja määritelmä on tietysti aina hyvä olla olemassa. Eli hyväksyvä tietoinen läsnäolo, eli mindfulness tarkoittaa sitä, että havainnoidaan asioita nykyhetkessä, omassa itsessä ja ympärillä. Ja sitten siihen kuuluu myöskin tämmöinen myötätuntoisen asenteen vaaliminen. Ensiksi itseä kohtaan, ja sitten siitä ehkä voi syntyä se, että sitä vaalitaan myöskin muita ihmisiä kohtaan. Taustasta tiedetään, että tämä on itämaisissa filosofioissa, uskonnollisissa filosofioissa, muun muassa buddhalaisuudessa alun perin syntynyt nämä harjoitteet, mutta nykyisin nämä sovellutukset on usein ihan täysin tämmöistä ilman mitään taustafilosofioita. Suurin tieteellinen näyttö on todettu olevan masennuksen ehkäisyssä ja sitten myöskin tämmöisten kroonisten kiputilojen lievittymisessä. Ja on muutamia tutkimuksia tässä esimerkkeinä siitä, että miten tätä asiaa on lähestytty ylipäätänsä. Ja ensimmäisenä on Harvardin yliopiston tutkijoiden A Wandering Mind is an Unhappy Mind. Ja kiinnostava tulos mielestäni on todellakin se, että 50% he totesivat tutkimuksensa mukaan, että me ollaan läsnä tässä nykyhetkessä. Me ollaan aina tekemässä monia asioita. Me ollaan uppoutuneita erilaisiin tekemisiin, erilaisiin välineisiin, teknisiin välineisiin ja muihin samanaikaisesti. Vuorovaikutetaan toistemme kanssa. Ja sitten toinen kiinnostava löydös heillä oli myöskin se, että kun me ollaan läsnä jossakin tilanteessa, jossakin asiassa, niin me ollaan onnellisempia, riippumatta siitä, mitä ollaan tekemässä. Ja tämähän on aika tärkeä uutinen meille kaikille myöskin. Me ollaan myöskin meidän tutkimusryhmässä tehty vähän tutkimusta aiheesta muutama vuosi sitten, ja tässä on koostettu sitten näitä tuloksia, että miten tämä vaikuttaa hyvinvointiin. Ja tiedetään, että kun meillä on korkeampi läsnäolon taso, niin se on yhteydessä työn imuun, eli me voidaan paremmin työssä kokonaisuutena. Psykologinen hyvinvointi ylipäätänsä on korkeammalla tasolla tällöin. Sosiaalinen vuorovaikutus paranee myöskin, että niin hoitosuhteissa kuin asiakassuhteissakin. Ja vielä perheen ja työn välinen tasapaino on myöskin parempaa. Ja sitten toisaalta tämä on myöskin vähemmän yhteydessä silloin työuupumusoireisiin, eli tämmöisenä vastakkaisena suuntauksena. Samoin matalammat stressitasot on löydetty, ja myöskin tämmöinen emotionaalinen uupumus on vähäisempää. Eli tämän kaltaisia tuloksia ollaan saatu. Ja sitten yhtenä vielä tämmöisenä kiinnostavana tuloksena on tämmöinen itsesäätelyn vahvistuminen. Eli mehän toimitaan hyvin usein automaatiolla. Me tehdään asioita täysin automaattisesti. Esimerkiksi kuvitellaan, että me tiedetään, mitä työkaveri sanoo jo ennen kuin hän on ehtinyt puhuakaan. Tai sitten me ollaan menossa jonnekin ja me ei muisteta, että miksi mä tänne jääkaapille nyt tulin oikeastaan.
tämänkaltaisia tilanteita on varmaan aika paljon monellakin. Ja on todettu, että tämä harjoittelu auttaa siihen, että me pystytään säätelemään omaa toimintaamme läsnä olevammin. Ja tällöin tekemään myöskin parempia päätöksiä. Ja sehän on aika tärkeä kyky ja mahdollisuus. On sitten kyse jostakin addiktion vähentämisestä tai muista tärkeistä elämänkysymyksistä tai työhön liittyvistä ratkaistavista ongelmista. No mä puhun tässä nyt tänään vielä ja tehdään harjoitus nimenomaan tämmöisen mindfulness-based stress reduction valmennuskokonaisuuden pohjalta. Ja tämä on ehkä tunnetuimpia valmennuksia, mitä tästä on. Tämä on tutkittu todella paljon. Vuonna 1979 jo John Kabat-Zinn perusti stressinhallintaohjelman stressinhallintaklinikalla nimenomaan just tämmöisten kiputilapotilaiden hoitamiseen, kun ei mikään muu enää oikein auttanut. Ja sen jälkeen sitten tätä suuntausta on todellakin opetelleet monet ammattilaiset, ja siitä on tullut myöskin omat psykoterapeuttiset sovellutuksensa ja myöskin työelämään liittyvät sovellutukset. Et tässä on erilaisia vaihtoehtoja, kuinka tätä voidaan toteuttaa. Sitten katsotaan vähän, että mistä tässä on kysymys. 8 viikon MBSR-ohjelma on tämmöinen klassikko, ja siinä on ajatuksena se, että tavataan kerran viikossa 2 tuntia ja tehdään erilaisia harjoituksia. Tämä oppiminen tapahtuu kokemuksellisen oppimisen myötä sillä tavoin, että ensiksi kokeillaan, tehdään harjoitus, sitten reflektoidaan sitä yhdessä, vuorovaikutetaan siinä samalla läsnä olevasti, kuunnellaan toista hyvin, hyvin tarkkaan ja keskitytään toisen kokemuksiin. Sen jälkeen voidaan ehkä tehdä jonkinlaisia käsitteellisiä yhteenvetoja, ymmärrystä siitä tilanteesta ja sitten taas uudestaan, kokeillaan uudestaan ja lähdetään sitä kehää. Tässä tiedetään tämmöinen kolvin kokemuksellisen oppimisen kehä on varmaan monelle tuttu. Ja harjoitukset on mitä moninaisemmat. Lähdetään tämmöisestä hengitysharjoituksesta, mikä me tullaan tekemään tänään. Meillä on myöskin mahdollisuus tehdä kehomeditaatiota, liikkeen tutkimista kehossa ylipäätänsä. Kehon tuntemukset on tässä hyvin vahva teema. Kävelymeditaatio, istumameditaatio. Sitten myöskin myönteisten tunteiden harjoittaminen on yksi asia tämmöisen rakastavan ystävällisyyden meditaation kautta. Ja sitten myöskin siinä ihan arjessa havainnoidaan erilaisia asioita, epämuodollisia harjoituksia, mitä me voidaan tehdä. Ja niiden kautta sitten tämä siirtyy, transferoituu sinne koko muuhunkin elämään. Ja nyt meillä on tarkoitus tehdä pieni harjoitus. Ja mä kutsun nyt teitä, jotka haluatte osallistumaan tähän. Ja tämä on aika lyhyt, ja mä toivoisin, että näkisin, tuolta mä näenkin kellon, se onkin ihan hyvä. Ja mä kutsun teitä istumaan alas, jos se on mahdollista. Tämä voi tehdä seisaltaan tai makuultakin, ja te voitte tunnustella ensiksi sitä kehoa, miltä tuntuu juuri nyt tässä hetkessä. Olisi mahdollista tehdä niin, että selkä olisi suorana, jos se antaa teidän tuolilla myöten. Kämmenet makaa reisien päällä. Jalkapaita lattiassa. Selkä on todellakin suorana, mutta sellaisessa asennossa, joka ei ole jännittynyt, vaan rento. Rentous on hyvin tärkeää. Mä pyytäisin nyt, että tunnustelette hetken, muutaman hengityksen ajan, niitä kehon tuntemuksia. Sitten voisitte havainnoida sitä, että missä se hengitys tuntuu kehossa kaikista voimakkaimmin. Onko se kenties sieraimessa? Rintakehässä. Tämän vatsan liikkeenä. Hengityksen tahdissa yleensä
vatsa tai rintakehä nousee ja laskee, aivan kuin nuo meren aallot. Voit antaa sen tapahtua aivan ilman minkäänlaista vaikuttamista, erityisesti hengitykseen. Hengitys tapahtuu aivan luonnollisesti, eli ei tarvitse tehdä mitään erityistä. Ehkä mieleesi tulee ajatuksia, erilaisia havaintoja tästä hetkestä. Miksi teen tällaista harjoitusta? Mikä on seuraavan ohjelmanumeron sisältö? Meille luonne on sellainen, että ajatuksia tulee ja menee. Voit antaa niiden vain mennä ohitse pehmeästi. Palaten aina havainnoimaan hengitystä. Missä hengityksesi on juuri nyt? Voit vain tuntea kehon liikkeen, hengityksen liikkeen kehossa. Aina uudestaan ja uudestaan palaan hengityksen havainnoimiseen lempeästi. Antaa vain ajatusten liikkua. Pilvet taivaalla. Ne hitaasti kulkevat ohitsesi. Sitten vähitellen tuoda tietoisuutesi havainnoimaan koko kehosi. Miltä kehossa se tuntuu juuri nyt? Voit palata tähän hetkeen ja tähän tilaan. Voit ehkä hieman pyöritellä hartioita. Ja jatkaa päivän toimiasi. Tämä oli yksi pieni demonstraatio ensimmäisestä harjoituksesta, joka yleensä tehdään. Ja tässä materiaalissa, joka minulla on, niin tämä on myöskin mahdollista jäädä teille, jos nämä jaetaan nämä materiaalit. Te voitte kokeilla tätä harjoitusta sillä tavoin, että 15 minuuttia päivässä esimerkiksi. Tämä on, ei ole ihan samaa sanotusta, mutta suurin piirtein tämän pohjalta voi jo hyvin tehdä. Kokeilla, mitä tämä vaikuttaa, miltä tämä tuntuu. Ja tämän ajatuksenahan on se, että me opetellaan uteliaisuutta ja avoimuutta. Mitä meissä tapahtuu, mitä meidän ympärillemme tapahtuu. Aivan kuin me oltaisiin ulkomailla ja me tutustutaan siihen, että mitä minun mielessäni tapahtuu tämmöisen harjoituksen, meditaatioharjoituksen aikana. Me ollaan kiinnostuneita itsestämme, ehkä voidaan epäillä jotakin ja kyseenalaistaakin jotain, mitä mielessämme yleensä pyörii. Hämmästelemme kaikkea, nauramme, huumori on tärkeä tämmöisessä harjoittelussa ja lempeä itselleen hymyily. Eli ollaan myöskin myötätuntoisia omaa toimintaamme kohtaan.
Ja näitä harjoituksia voi tehdä myöskin hyvin pieniä juuri työelämään liittyen, työmatkan alussa pieni hengitys, ruokatunnilla. Voi nimenomaan keskittyä siihen ateriointiin, minkä väristä se ruoka on, millä se tuoksuu. Läsnä olevasti syöminen antaa ihan uudenlaisen kokemuksen koko ateriointiin. Kävellessä esimerkiksi vaihtaisi työpaikkaa, työpaikalla voi tunnustella kehon tuntemuksia. Ja sitten tietoisesti tehdä ratkaisuja myöskin siinä, että miten taukonsa käyttää. Tämä oli nyt ensimmäinen tämmöinen harjoitus ja mahdollisuus ehkä erilaisesta tavasta käyttää taukoja. Ja tässä on joitakin lähteitä. Mielestäni ihan hyviä kirjoja nuo kaikki, jos jotakuta kiinnostaa. Ja meidän sivuilta löytyy myöskin joitakin pieniä harjoitteita, joita voitte kokeilla, jos tunnette tämän tarpeelliseksi. Mä kiitän oikein paljon tästä huomiostanne ja toivon, että antoisaa harjoittelua mindfulness-harjoitteiden parissa. Kiitos. Kiitos Kirsi tästä mindfulness-harjoituksesta. Mä ainakin ajattelin, että otan nyt kokeiluun tänne, että joka päivä teen tuollaisen lyhyen harjoituksen ja toivottavasti te muutkin päätitte lähteä kokeilemaan mindfulnessia tässä niin kuin jokapäiväisessä elämässä. Seuraavaksi lääketieteen lisensiaatti, yleislääkäri ja aivotutkija Mia Pihlajan puheenvuoro. Mia kertoo meille aivojen toiminnan ohjaustoiminnoista ja opettajille tehdyn aivoterveystutkimuksen tuloksista. Mia on ollut aivotutkijana käyttäytymisneurologian tutkimusyksikössä vuodesta 2016 lähtien ja tekee väitöskirjaan tähtäävää tutkimusta aivoterveydestä. Heti Mian esityksen jälkeen Pirten johtava työterveyspsykologi, psykoterapeutti Anne-Maria Kummunmäki kertoo meille palautumisesta ja itsesäätelystä. Tässä hankkeessa Anne-Maria on työterveyshuollon asiantuntija ja kehittämässä tätä 10 järjestelmää, mistä Mirva jo silloin aikaisemmin mainitsi. Eli tämä on tällainen malli itsensä johtamisen ja itsesäätelyn tueksi työterveyshuollon ja yksilön käyttöön. Olkaa hyvä, Mia ja Anne-Maria. Eli tervetuloa munkin puolesta tähän webinaariin. Mä oon Mia Pihlaja ja teen tutkimusta käyttäytymisneurologian tutkimusyksikössä. Tämän esityksen tarkoitus on käydä lyhyesti läpi työuupumusta, toiminnanohjausta ja meidän meneillään olevan tutkimuksen alustavia tuloksia näihin liittyen. Lyhyesti käyttäytymisneurologian tutkimusyksiköstä. Se on pieni tutkimusyksikkö, jossa tutkitaan aivojen ja mielen toimintoja erilaisilla tutkimusmenetelmillä, esimerkiksi erilaisissa sairauksissa ja erilaisten hoitojen yhteydessä. No, mitä se työuupumus sitten on? Lyhyesti työuupumus jaotellaan kolmeen osa-alueeseen. Uupumusasteinen väsymys on ehkä näistä se parhaiten tunnettu, ja sillä tarkoitetaan sitä, että normaali lepo, uni, vapaapäivät tai lomat ei enää virkistä. Ihminen kokee jatkuvasti olevansa väsynyt ja esimerkiksi työpäivän aikana väsyy nopeasti eikä meinaa selvitä työpäivästä silloin, kun se on vaikeimmillaan. Seuraava osa-alue on ammatillisen itsetunnon heikkeneminen. Tyypillisesti tämä näkyy sellaisina ajatuksina kuin, että minun pitäisi tehdä enemmän töitä, minun pitäisi tehdä töitä paremmin, muut tekevät nämä paremmin kuin minä, tai muuta vastaavaa, jolloin oma itsetunto oman työn tekemiseen heikkenee. Toki ajoittain tällaisia voi olla ilman uupumustakin. Kolmas osa-alue on kyynistyminen. Ja tyypillisesti se tarkoittaa sitä, että työn merkitys katoaa. Nämä kaksi edellä mainittua, ammatillisen itsetunnon heikkeneminen ja kyynistyminen, ovat ehkä ne hieman huonommin tunnistetut. Ja usein niitä ajatellaan jopa normaaleina reaktioina
työelämässä. Näissä on kuitenkin hyvä muistaa, että mielihyvän ja kiinnostuksen menetys rajoittuu todella vain työasioihin. Mutta jos se ulottuu myös vapaa-aikaan, niin silloin on syytä miettiä esimerkiksi masennuksen mahdollisuutta. Syitä työuupumukselle on erittäin monia. Tyypillisesti ajatellaan, että uupumusta ei voi olla, jos tekee normaalin pituista tai jopa lyhennettyä työpäivää ja muuten elää hyvin normaalisti. Tämä on aika virheellinen käsitys, koska todella kaikki myöskin siellä työpaikalla tapahtuvat asiat vaikuttavat uupumuksen kehittymiseen. Toki liian suuri työmäärä ja pitkittynyt työaika on varmasti yksi näistä, mutta myöskin esimerkiksi huonot mahdollisuudet vaikuttaa oman työn kulkuun, jatkuva tunnekuormitus, tuli se sitten työkavereilta tai esimerkiksi potilastyöstä tai asiakastyöstä, tai esimerkiksi opettajilla oppilaiden ja näiden vanhempien kanssa työskentelystä. Eettisesti kuormittavat päätökset ja sitten epäselvät tavoitteet, työnkuva, huono perehdytys, puutteellinen koulutus työnkuvaan nähden tai ihan vain puutteelliset taidot annettuun tehtävään ovat tietysti kuormitustekijöitä. Sitten myös se, että jos työllä ei todella ole päämäärää tai tarkoitusta eikä ole mahdollisuutta kehittyä tai edistyä uralla, niin usein jossain vaiheessa siihen uupuu. Meidän aivoterveystutkimuksen tarkoitus oli selvittää, miten työuupumus vaikuttaa toiminnanohjaustoimintoihin. Toiminnanohjaustoiminnoista puhutaan hetken päästä lisää. Tutkimukseen osallistui 28 uupunutta ja 26 tervettä vapaaehtoista peruskoulun tai varhaiskasvatuksen työntekijää. Pääasiassa osallistujat olivat peruskoulun opettajia. Vapaaehtoiset vastasivat kyselyihin, Brief A, joka on toiminnanohjauksia mittava kysely, PPI 15, jolla mitataan työuupumusta, ja PDI 21, jolla selvitetään mielialaa. Lisäksi osallistujat osallistuivat yksikössämme tehtävään osuuteen, jossa tehtiin toiminnanohjausta kuormittavaa reaktioaikatestiä ja samalla rekisteröitiin aivosähkökäyrää ja koehenkilöt saivat myöskin transkutaanista vakuushermostimulaatiota. Näiden viimeisten osalta tulokset julkaistaan myöhemmin tieteellisissä julkaisuissa, eikä niitä käsitellä tässä esityksessä. No, mitä ne toiminnanohjaustoiminnot sitten on? Niillä tarkoitetaan aivojen korkeampia säätelytoimintoja. Niiden tehtävä on mahdollistaa tavoitteellinen ja tilanteiden mukaan muuttuva käyttäytyminen ja toiminta sen sijaan, että toimittaisiin vain tapojen ja ympäristön ärsykkeiden ohjaamana. Näiden ansiosta pystymme siis tekemään asioita oikeassa järjestyksessä, priorisoimaan kiireellisemmät asiat muiden edelle ja ylipäätään tavoittelemaan meidän tavoitteita ja saavuttamaan niitä. Toiminnanohjaustoiminnot eivät sijoitu yksittäiseen aivojen osa-alueeseen, mutta tiedetään, että aivojen etuotsalohkot ovat hyvin isossa osassa ja niihin liittyvät laajat aivoverkostot. Tärkeässä osassa ovat myöskin mantelitumake ja muu limpinen järjestelmä, jotka säätelevät tunteita ja osallistuvat näin myöskin toiminnanohjaukseen. Karkeasti voidaan ajatella, että toiminnanohjaus jaetaan ikään kuin kahtia, metakognitiivisiin toimintoihin ja käyttäytymisen säätelyyn. Metakognitio kattaa toimintoja, jotka ovat olennaisia tehtävien suorittamisen kannalta. Aloitekyky mahdollistaa tehtävien aloittamisen viivyttelemättä. Työmuisti huolehtii siitä, että muistamme esimerkiksi juuri kuullun tehtävänannon, keskustelun tai vaikkapa puhelinnumeron tai mitä tahansa, mitä tehtävän suorittaminen vaatii juuri sillä hetkellä. Priorisointi ja suunnitelmallisuus
huolehtivat juuri siitä, että asiat tulee tehtyä oikeassa järjestyksessä ja ne saadaan ajoissa valmiiksi. Tehtävän monitoroinnin ansiosta voimme muuttaa toimintaamme virheiden tai tehtävän etenemisen mukaisesti. Materiaalien organisointi taas mahdollistaa sen, että meillä on kaikki tarvittava käsillämme tehtävän suorittamisen kannalta. Käyttäytymisen säätelyn toiminnot taas ovat enemmän tunteiden säätelyyn ja sen kannalta käyttäytymisen vaikuttavia toimintoja. Tunnesäätely itsessään mahdollistaa sen, että emme esimerkiksi näytä vihaa, suuttumusta, surua niille epäsopivissa tilanteissa. Vasteenesto puolestaan mahdollistaa sen, että emme reagoi kaikkiin ympärillämme tapahtuviin ääniin ja ärsykkeisiin herpaantuen näin meneillään olevasta tehtävästä. Se siis kohdistaa tarkkaavuuttamme siihen, missä sitä tarvitaan. Joustavuus taas mahdollistaa sen, että voimme sopeutua nopeasti muuttuviin tilanteisiin, vaihtaa tehtävästä toiseen sujuvasti tai tehdä jopa useaa asiaa samanaikaisesti. Oman toiminnan monitorointi samalla tavalla kuin tehtävämonitorointikin mahdollistaa sen, että voimme sitten palautesäätelyn kautta mukauttaa käytöstämme sen mukaisesti, miten käyttäytymiseen reagoidaan tai miten se toimii missäkin tilanteessa. On hyvä muistaa, että nämä eivät todellisuudessa ole erillisiä toimintoja, vaan kaikkia näitä tarvitaan toimivaan toiminnan ohjaukseen. Jos yksi näistä on luontaisesti esimerkiksi hieman heikompi, se tuskin näkyy suorituksessa sen kummemmin, koska ne muut sitten kompensoivat sitä. Toisaalta, jos laaja-alaisesti tulee heikentymään tai esimerkiksi aivovammassa, joka osuu otsalohkoihin, niin ihmisen toiminta voi tulla todella tapapainotteiseksi tai sellaiseksi impulssiherkäksi, eli reagoidaan siihen, mitä ympärillä tapahtuu, ei pystytä säätelemään tunteita ja niin edespäin, jolloin jo on hyvin hankala tilanne. Tutkimuksessamme käytetyistä kyselyistä ensimmäisenä esittelyssä on Bergen Burnout Indicator, BPI-15, jota käytetään työuupumuksen selvittelyissä. Sisältää 15 kysymystä, joihin vastataan asteikoilla 1-6. 1 tarkoittaa täysin eri mieltä, 6 täysin samaa mieltä ja siinä välillä on sitten välivaihtoehdot. Kyselyn perusteella annetaan omat pisteet näille 3 eri osa-alueelle, eli uupumusasteiselle väsymykselle, kyynistymiselle sekä ammatillisen itsetunnon heikkenemiselle. Tulokset suhteutetaan iän ja sukupuolen mukaisiin arvoihin, jolloin saadaan tieto siitä, onko kyseessä normaali tilanne, lievä, keskivaikea vai vakava uupumus. Jokaiselle näille toiminnoille voidaan antaa tämä oma vaikeusasteensa ja toisinaan käykin niin, että joku näistä painottuu enemmän kuin toinen. Brief A puolestaan on toiminnanohjauskysely, jossa on 75 väitettä toiminnanohjaustoimintoihin liittyen. Kysymyksiin vastataan asteikoilla 1-3. Ei koskaan, joskus, usein. Kysymykset ovat tyypillisesti muotoa, miten usein tämä asia aiheuttaa sinulle ongelmia. Pisteet annetaan 9 eri toiminnanohjauksen osa-alueelle kysymysten vastausten perusteella. Näistä vastauksista taas saadaan 3 summaindeksiä, metakognitioindeksi, käyttäytymisen säätelyindeksi sekä kokonaistulos, jossa nämä kaikki huomioidaan. Tulokset suhteutetaan iän mukaisiin arvoihin, jolloin saadaan normalisoidut ja vertailukelpoiset arvot. Tässä näette taulukon, jossa alareunassa 1, 2, 3 ja 4 kuvastavat
uupumuksen vaikeusastetta PPI-15-kyselyn perusteella. Pisteet puolestaan kuvastavat pistemääriä, joita on saatu brief-kyselystä, jossa kaikki nämä toiminnot on laskettu yhteen. Yli 65 pistettä on poikkeava ja sitä kuvastaa tuo violetti viiva tuolla kuvassa. Tästä hyvin selkeästi nähdään, että sarakkeessa 1, jossa ei ole uupumusta, on pääasiassa normaali toiminnanohjaus kaikilla vastanneilla. Mitä vaikeampaan uupumukseen sitten mennään, sitä enemmän myöskin viivan päällä on pisteitä, mikä tarkoittaa sitä, että mitä uupuneempi henkilö on, sitä enemmän tällä on toiminnanohjauksen haasteita. Tässä vielä kertauksena metakognitioon laskettavat toiminnot, eli aloitekyky, työmuisti, priorisointi kautta suunnitelmallisuus, tehtävämonitorointi ja materiaalien organisointi. Tässä samalla lailla työuupumusta kuvastava asteikko on alareunassa ja metakognitiotoimintoja kuvastava pistemäärä vasemmassa reunassa. Samalla lailla kuin kokonaistuloksestakin, tästäkin nähdään jopa ehkä hieman vielä selvemmin, että tuolla erityisesti vaikean uupumuksen kohdalla on hyvin paljon poikkeavia lukemia. Sitten kertauksena käyttäytymisen säätelyyn laskettavat toiminnot, eli tunnesäätely, vasteenesto, joustavuus, oman toiminnan monitorointi. Ja tässä sitten niihin liittyvä kuva. Edelleen sama trendi näkyy, eli mitä vaikeampaa uupumusta koehenkilö kokee, myöskin sitä huonompi on toiminnan ohjaus. Pekin Depression Invention 21 on masennuskysely, jota käytetään hyvin paljon. Siinä on 21 kysymystä, joihin jokaiseen on 3 vastausvaihtoehtoa ja niistä vastaaja valitsee sopivimman. Sitten vastausten perusteella annetaan pisteet ja pisteet taas kertovat, minkä asteisesta masennuksesta on kysymys. Aina on kuitenkin hyvä muistaa, että kyselyt ovat aina pelkästään suuntaa antavia ja ne tulisi arvioida aina koehenkilön tai potilaan kokonaistilanteessa ja haastattelussa vain suuntaa antavina. Tässä tutkimuksessa kuitenkin niitä käytetään ihan karkeina rajoina. Eli samanlainen kuvaaja näistä. Alin viiva on lievän masennuksen ja normaalin raja. Seuraava on lievän ja keskivaikean raja ja ylin keskivaikean ja vaikean masennuksen raja. Samalla tavoin, kun nähdään toiminnanohjauksen heikkeneminen työuupumuksen vaikeutuessa, nähdään myöskin masennuksen vaikeutuminen. Henkilöillä, joilla ei ole työuupumusta, ei juurikaan ole myöskään masennusta. Lievässä työuupumuksessakin se on vielä vähäistä, mutta erityisesti keskivaikeassa ja vaikeassa uupumuksessa nähdään, että lähestulkoon kaikki vastanneet saavat vähintään lievään masennukseen oikeuttavat pisteet kyselystä. Kaikki tässä esitetyt taulukot ja tulokset ovat tilastollisesti merkittäviä ja korrelaatiokertoimet on nähtävissä kuvien vierestä. Lyhyesti tästä muusta osiosta. Eli tosiaan meidän yksikkömme johtaja Kaisa Hartikainen on kehittänyt reaktioaikatestin, jolla pystymme mittaamaan toiminnan ohjausta. Samassa testissä pystymme arvioimaan myöskin tunneärsykettä ja erityisesti tiettyjä toimintoja erilaisten virheiden avulla. Näiden tulosten tulkinta on kuitenkin vielä
kesken, joten niitä ei tässä sen tarkemmin käydä läpi. Mitä voimme sitten päätellä näistä alustavista tuloksista? Vahvasti näyttäisi siltä, että toiminnanohjaustoiminnot todella heikkenevät uupumuksen vaikeutuessa. Tämän vuoksi varhainen uupumuksen oireiden tunnistaminen ja tilanteeseen puuttuminen olisi erittäin kannattavaa, koska mitä pidemmälle toiminnanohjauksen heikkeneminen menee, sitä vaikeampaa on omaksua uusia toimintatapoja tai poiketa vanhasta työtavasta esimerkiksi. Toinen, mitä voimme tästä päätellä, on se, että masennuskyselyn pisteet nousee uupumuksen vaikeutuessa. Ennakkoon jo tiedetään, että uupumus altistaa masennukselle. Mutta se, mikä usein jää huomaamatta, on se, että todella masennus tulisi erottaa työuupumuksesta. Ja yksi tärkeä asia siinä on se, että mielihyvän ja kiinnostuksen menetys ulottuu myöskin vapaa-aikaan. Ja se olisi semmoinen huolestuttava merkki. Se, minkä takia se olisi tärkeää erottaa, on se, että masennusta voidaan hoitaa lääkityksellä, mikä voisi sitten mahdollisesti myöskin uupumuksesta palautumista edistää. Työuupumukseen sinänsä ei ole lääkkeellistä hoitoa, joskin masennuslääkkeitä voidaan joskus siinäkin kokeilla. Tärkeämpää kuitenkin olisi, että työnkuvaa pystyttäisiin mukauttamaan niin, että se ei ainakaan altistaisi enempää uupumiselle ja toisaalta, että henkilöt pystyisivät lisäämään vapaa-aikaansa palauttavaa aikaa ja palauttavaa tekemistä. Omahoitona jokainen, joka kokee uupumusta tai masennusta tai tunnistaa toiminnanohjauksen haasteita, voi tutustua mielenterveystalo.fin masennuksen omahoitoon tai uupumuksen omahoitoon, jotka ovat oikein hyviä täysin ammattilaisten suunnittelemia ja jokaiselle sopivia itsehoitoon. Siellä on tietoa näistä tilanteista ja toisaalta vinkkejä, miten mahdollisesti siihen omaan tilanteeseen voisi vaikuttaa. Toiminnanohjauksesta lisätietoja ja vinkkejä sen kanssa tai haasteiden kanssa selviämiseen löytyy aivotalo.fi-sivustolta. Kuitenkin on hyvä muistaa, että mikä tahansa tilanne, joka vaarantaa työ- ja toimintakykyä, oli se sitten uupumus, masennus tai pelkät toiminnanohjauksen ongelmat, ovat syitä olla yhteydessä omaan työterveyteen tai muuhun terveydenhuollon yksikköön. Toiminnanohjausongelmia nähdään myöskin esimerkiksi alkavissa muistisairauksissa, eivätkä ne aina liity masennukseen tai uupumukseen, ja sen vuoksi on hyvä kääntyä ammattilaisten puoleen, jos tämä asia huolestuttaa. Jos aihe kiinnostaa enemmän, niin lokakuussa julkaistaan Työterveyslääkäri-lehdessä yksikkömme johtajan Kaisa Hartikaisen, minun ja Kestävä aivoterveysprojektipäällikön Mirva Kolosen kirjoittama aivojen hyvinvointi ja toiminnanohjaus työelämässä -artikkeli, joka on suomenkielinen ja sen vuoksi jokaisen ymmärrettävissä. Tästä varmastikin tulee tietoa hankkeemme projektisivuille, kun se jossain vaiheessa sitten julkaistaan. Tämän tässä esityksessä esitellyn tutkimuksen muita tuloksia tullaan julkaisemaan myöhemmin tieteellisissä artikkeleissa, ja niistäkin varmasti tietoa sitten ja koosteita projektin sivuille saadaan, joten seuratkaa ihmeessä Kestävä aivoterveyshankkeen projektisivuja. Loppuun vielä hieman viitteitä, joita tässä esityksessä on käytetty. Työuupumuksesta erittäin hyvin tietoa löytyy esimerkiksi Työterveyslaitoksen sivuilta, mistä siihenkin voi sitten tutustua lisää. Kiitokset kaikille kuuntelijoille ja mukavaa webinaarin jatkoa.
Hei, olen Anne-Maria Kummunmäki ja aiheena tänään palautumista tukevan itsesäätelyn haasteiden tunnistaminen. Ja toivon, että tällä esityksellä voin tarjota sulle työvälineitä siinä oman palautumisen haasteiden tunnistamisessa, mutta myöskin niiden tavoitteiden asettamisessa. Ja mun näkökulma on työterveyshuollon näkökulma ja nyt näkökulma tähän palautumiseen myöskin siten, niin kuin se meille työterveyshuollossa näyttäytyy. Eli kun me puhutaan palautumisesta, niin puhutaan silloin tästä psykofysiologisesta elpymisprosessista, jossa tämä meidän keho eli psykofysiologinen järjestelmä palautuu kuormitusta edeltäneelle tasolle. Eli sille tasolle, jolla se on ollut ennen tämän työn tekemistä. Ja semmoisena kokemuksellisena mittarina tässä voi käyttää esimerkiksi sitä, että kuinka hyvin pystyy palautumaan tauoilla työvuoreen välissä, tai kuinka viikonloppuna palautuminen käynnistyy, tai loma-aikaan, tai sitten sairaslomalla käynnistyykö se ilman, että siihen tarvitaan tukea esimerkiksi tämmöisestä psykologisesta työskentelystä. Ja tällöin keskeistä on se, mitä sellaista ihminen tekee tai ei tee, joka saa sen psykofysiologisen tilan muutoksen aikaan niin, että se voi palautua sille työtä edeltäneelle tasolle. Ja kuten me tiedetään, niin työelämähän on kuormittavaa. Elämä sinällään on kuormittavaa ja siihen voi liittyä erilaisia ahdistavia tekijöitä ajoittain. Eli tämmöiset akuutit kuormitusreaktiot eivät niinkään ole se ongelma, vaan sitten vasta pidemmällä aikavälillä, jos se palautuminen jää epätäydelliseksi. Eli tässä kohtaa on ehkä hyvä muistaa tämä allostaasin käsite. Eli silloin me tehdään työtä, sympaattinen hermosto aktivoituu, eli keho virittyy ja sitten keho palautuu, eli parasympaattinen hermosto sitten aktivoituu ja keho palautuu sitä työtä edeltäneelle tasolle lepotilaa, jolloin sitten nämä korjaavat mekanismit myöskin on mahdollisia. Ja tästä puhuttiin tarkemmin Kaisa Hartikaisen kanssa siinä maaliskuun webinaarissa. Mutta jos tämä palautuminen jää epätäydelliseksi ja tuottaa tätä epäsuhtaa tässä psykofysiologisen tilan ja tilanteen välillä, niin silloin on keskeistä se, että mitä me tehdään sen jälkeen. Eli painetaanko me jarrua niin, että vähennetään ponnistelua, jolloin tämä psykofysiologisen tilan muutos on mahdollinen, vai sitten käykö niin, että me jotenkin jostain syystä tullaankin lisänneeksi sitä ponnistelua niin, että nämä kuormitusreaktiot alkaa pidemmällä aikavälillä kasaantua. Ja silloin kun puhutaan näistä terveysongelmista, niin yleensä se tarkoittaa nimenomaan tällaista pidemmän aikavälin kasaumaa. Eli se keskeinen kysymys on, että miksi henkilö lisää ponnistelua silloin, kun pitäisi sitä vähentää. Ja tässä me tullaan tähän itsesäätelyyn. Eli itsesäätelytutkimus liittyy poikkeavan motivaation kysymyksiin. Eli miksi ihmiset toimii sellaisilla tavoilla, joista on haittaa heidän hyvinvoinnilleen. Sellaisissakin tilanteissa, jossa heidän taitonsa tai ne voimavaratekijät, jotka siinä on, niin edellytykset sille, että he voisivat toimia toisin, niin he siitä huolimatta tekevät tällaisia valintoja. Eli miksi ihmiset eivät järjestelmällisesti noudata niitä tapoja ja rationaalisia uskomuksia. Eli jos ajatellaan vaikka palautumista, niin äkkiähän me netistä löydetään ne keskeisimmät tekijät palautumiselle, mutta miksi jostain syystä sitten kuitenkaan me ei ihan toimita järjestelmällisesti niiden mukaisesti. Eli esimerkiksi ei mennä aikaisin illalla nukkumaan tai sitten kun on jotain sellaisia tilanteita, joissa ärsynnytään tai kiukutellaan sen sijaan, että voitaisiin miettiä, että miten rakentavalla tavalla päästäisiin esimerkiksi siinä vuorovaikutuksessa eteenpäin. Eli yksi kysymys on se, että minkä takia tällaiset epämukavat ristiriidat sen välillä, mitä itse haluaa ja kuinka itse toimii, niin miksei ne sitten johda tähän korjaavaan toimintaan luonnostaan. Ja tähän yksi vastaus on se, että todennäköisesti tämä itsesäätelysysteemi ei monellakaan toimi optimaalisella
tasolla. Ja voi olla, että ehkä se ei meillä kellään aina toimi ihan optimaalisella tasolla. Mutta usein kyseessä on kuitenkin joissain tietyissä konteksteissa esiintyvä itsesäätelyn ongelma. Eli tämä on se, mihin törmätään työterveyshuollossa, että usein ne taidot ja muut tekijät on siellä kohdallaan, voimavaratekijät ja vahvuudet. Mutta sitten jossain tietyssä kontekstissa, esimerkiksi silloin, jos niitä kuormitustekijöitä tulee yhdenaikaisesti paljon tai sitten ne liittyvät johonkin tiettyyn haastavaan tilanteeseen, niin jostain syystä ei silloin pystytä näitä omia taitoja ja vahvuuksia aktivoimaan niin, että se johtaisi sitten omien tavoitteiden mukaiseen ratkaisuun. Mutta kognitiivisessa käyttäytymistieteessä on pyritty ratkaisemaan tätä lisäämällä itsesäätelytaitoja, joita on kutsuttu myöskin itsensä johtamisen, hallinnan, tahdonvoiman, itsepystyvyyden, itseohjauksen, resilienssin tai sitten tämmöisen adaptiivisen joustavuuden käsitteillä. Myöskin on käytetty psykologista joustavuutta tai kognitiivista joustavuutta, emotionaalista joustavuutta, kun on kuvattu tätä niin kuin kykyä mukauttaa sitä omaa käyttäytymistä tilanteen vaatimien edellytysten mukaan. Eli tärkeää on siis se käyttäytymisen muutos, eli kuinka me pystytään sen tilanteen vaatimusten mukaan sitten muuttamaan omaa käyttäytymistä. Ja tämä edellyttää ymmärrystä siitä, että mitä tässä tapahtuu ja mihin suuntaan tässä tulisi kulkea. Ja jotta me voidaan motivoitua tähän käyttäytymisen muutokseen, se ensin tulee ymmärtää. Mutta jotta me voidaan sitten myöskin niin kuin alkaa tehdä niitä tekoja, niin se edellyttää taas sitä motivaatiota. Eli jos haetaan sellaista käyttäytymisen muutosta, joka on pysyvä, niin jotta se voi yleistyä, niin silloin siinä tarvitaan paljon toistoja. Ja silloin, jos se ympäristö vahvistaa vielä tätä käyttäytymismuutosta ja näitä tekoja, niin silloin se hyvin todennäköisemmin sitten myöskin jää tämmöiseksi pysyväksi muutokseksi. Ja tässä kohtaa haluan esitellä 10 järjestelmän, joka on Martti Tuomiston kehittämä tämmöinen luokittelusysteemi, joka voi auttaa näkemään siihen, että mihin kohtaan, jos katsotte tuota kiipeilijää tuossa seinällä, että mihin kohtaan mun täytyisi niin kuin astua, mistä pitäisi ottaa kiinni, kuinka täytyisi se oma painoni siinä asettaa, jotta mä voin päästä optimaalisella tavalla eteenpäin. Eli tämä on semmoinen tavoitteiden asettamista tukeva järjestelmä ja tarjoaa tavallaan semmoisen vaihtoehdon näille oireperusteisille diagnoosijärjestelmille, niin kuin DSM tai ICD, jotka keskittyvät enemmänkin niihin oireisiin ja ongelmiin, mutta eivät niinkään sitten anna niitä ratkaisuja niiden tavoitteiden suhteen, kuinka tulisi toimia. Eli tärkeää tietysti on kartoittaa myöskin nämä oireet, mutta myöskin sitten huomioida se, että joskus ne voi näyttää hyvin samankaltaisilta, vaikka sitten se itse hoito tai se, kun niitä lähdetään ratkaisemaan, niin saattaa edellyttää hyvin erityyppisiä prosesseja. Eli jonkun kohdalla voi olla, että samoin oireen, työterveyteen, uupumusoireen tuleva voi hyötyä muutamasta psykologikäynnistä ja lyhyestä sairaslomasta. Hän pystyy tähän käyttäytymisen muutokseen, mutta sitten jonkun toisen kohdalla se saattaakin edellyttää tällaista pidempää useamman vuoden psykoterapiaa ja voi olla, että silloinkin se ensimmäinen vuosi menee siinä, että työstetään tätä terapiasuhdetta ja sitä, että kuinka mä pystyn niin kuin vastaanottamaan sitä mulle tarjottua apua tässä asiassa. Eli tämä 10 järjestelmä on siis psykologisten ongelmien ja elämisen ongelmien ja vahvuuksien luokittelujärjestelmä. Sen tavoitteena on helpottaa tätä havaitsemista ja tavoitteiden määrittelyä. Ja tässä on hyvä muistaa, että asiakas on aina itse se, joka tekee sen työn ja sen takia hänen
tulee olla myöskin mukana siinä suunnittelussa ja toteutustavassa. Ja varsinkin työterveyshuollossa, jossa käyntimäärät on usein lyhyitä, niin silloin tämä niin kuin motivaatio on hyvin tärkeä tekijä siinä, että saadaan tämä vuoropuhelu aikaan niin, että pystytään myöskin tätä motivaatiota ja ymmärrystä ruokkimaan. Ja tämän 10-järjestelmän vahvuutena on vielä se, että se auttaa tarkastelemaan ja yhdistämään sekä sitä työntekijän omaa toimintaa tai henkilön omaa toimintaa, ja sitten myöskin niitä työympäristön ja biologisten kuormitusreaktioihin, niihin liittyviä ongelmia ja vahvuuksia sekä niiden yhteyksiä toisiinsa. Eli kun me puhutaan käyttäytymisestä, niin käyttäytyminen on aina suhteessa ympäristöön, eli käyttäytymistä ei tapahdu ilman ympäristöä. Ja nämä biologiset, tai tämä mun biologia on tavallaan se sisäinen ympäristö, ja sitten ulkoinen ympäristö on se, mitä on mun kehon ulkopuolella. Ja sitä käyttäytymistä ei voida tästä kontekstista myöskään erottaa, eli ne vaikuttaa aina, nämä tekijät vaikuttaa siihen käyttäytymiseen ja myöskin tässä tapauksessa siihen itsesäätelyyn. Tämä 10-järjestelmä perustuu oppimisen ja käyttäytymisanalyysin periaatteisiin, mutta se mikä tässä on myös hienoa on se, että vaikka Marttikin edustaa kognitiivista käyttäytymistiedettä, niin se miten mä itse katson tätä 10-järjestelmää, niin tämän vahvuus on se, että tämä tavoitteiden asettaminen ei edellytä tätä niin kuin tietyn tyyppistä ajattelua, vaan että me voidaan sitten, kun ne hoitotavoitteet on määritetty, niin sen jälkeen sitten hyvin erilaisilla lähestymistavoilla lähteä sitten toteuttamaan sitä hoitoa sen mukaan, että mitä nämä tavoitteet on. Mutta käyttäytymistä ohjaa siis sen seuraukset. Eli riippuen siitä, että kuinka tämä vanhempi tässä reagoi tämän pienen yrityksiin ja sitten mahdollisiin tippumisiin tästä haastavalta kiipeämistehtävässä, niin se vaikuttaa siihen, että kuinka hän jatkossa yrittää, kuinka hän jatkossa käyttäytyy tai kuinka hän näkee itsensä sitten tekijänä. Ja myöskin se minäpystyvyys siinä tilanteessa, kuinka hän uskoo itseensä. Eli sillä tavalla sen käyttäytymisen seuraukset ohjaavat sitä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja käyttäytymiseen vaikuttaa aina myös tilannesidonnaisuus, eli se ei ole riippumaton kontekstista. Ongelma voi olla käyttäytymisen puute tai se voi olla liikakäyttäytyminen. Esimerkiksi työkontekstissa käyttäytymisen puute voisi olla se, että mä en pyydä apua niihin asioihin, joihin mä tarvitsisin siinä työssäni apua, en kysy. Tai sitten liikakäyttäytyminen voisi olla sitä, että en pysty irrottautumaan siitä työstä, vaan jatkan sitä huolimatta niistä merkeistä, jotka kertoo mulle, että nyt pitäisi pitää tauko. Eli kuvataan ongelmat ja vahvuudet toistensa vastakohtina käyttäytymistermein, eli jako on konkreettisesti ja tähän asiayhteyteen liitettynä. Ja tässä on nyt esimerkkinä se, että vaikeus irrottautua työstä työajan päättyessä on ongelma, mutta sitten kyky irrottautua työstä työajan päättyessä on puolestaan sitten vahvuus, kun taas työpäivän alussa sitten tämä vaikeus irrottautua työstä, niin ei olisi mikään ongelma. Eli se 10-järjestelmä on jotain sellaista, joka auttaa meitä näkemään lintuperspektiivistä sitä meidän tilannetta. Eli auttaa hahmottamaan niitä tekijöitä, joihin tulisi puuttua ja vaikuttaa. Eli tämä on niin kuin tavallaan vähän tällainen checklist tai tarkistuslista. Eli ensimmäinen näistä on se, että vahvuuksia tai ongelmia ei ole. Ja sitten nämä 9 muuta on sitten näitä vahvuuksia ja ongelmia. Mutta meidän on hyvä tunnistaa myöskin tämä kohta, että jos niitä ei ole, se voi olla hoidon kannalta tärkeä.
Eli esimerkkinä vaikka se, että mun työkaveri kuormittuu työssään ja mä kerron siitä lääkärin vastaanotolla, voi olla, että sille ei niin kuin mun oman kuormittumiseni kannalta ole mitään tekemistä, mutta kun mä kerron sitä lääkärille ja lääkäri empaattisesti kuuntelee ja osoittaa tätä empatiaa, niin voi olla, että mä uskallan sitten kertoa myös niistä omista kuormittumisen kokemuksistani, eli se voi olla sen hoidon kannalta silti validia. No sitten on tietämiseen liittyvät vahvuudet ja ongelmat, eli mitä mä tiedän palautumisesta, mitä mä tiedän mun toiminnanohjausjärjestelmän toiminnasta tai siitä, kuinka työtä tulisi tauottaa. 45 minuuttia on sellainen aika, jonka jälkeen työteho merkittävästi laskee, kuinka mä huomioin sen työssäni, kun ongelma on se, että sitten kun me kuormitutaan, niin se meidän oma kompassi sille, että kuinka kuormittuneita me ollaan, niin se alkaa kärsiä, niin sitten kun se ei enää pidä paikkaansa se säätelykokemus, niin silloin voi olla vaikea havaita niitä omia tarpeita. No siitä on havaitsemiseen liittyvät vahvuudet ja ongelmat, eli kuinka tiedostan sitä, että kehoni virittyy, syke nousee, hengitys muuttuu ja miten sitten myöskin pystyn tekemään niitä valintoja sen pohjalta. Sitten on taitoihin liittyvät vahvuudet ja tähän liittyy esimerkiksi elämäntaidot. Ihan tämmöiset, että menenkö nukkumaan ajoissa, saanko riittävän yöunen, mutta sitten myös tunnetaidot ja vireystilan säätelytaidot, eli pystynkö rauhoittamaan itseäni silloin, kun joku negatiivinen tunne herää, vai toiminko sen tunteen, voimakkaan tunteen pohjalta, pystynkö katkaisemaan murehtimisen kierteen vaihtamalla sitä ajatusta, tai sitten tämmöinen niin kuin ihan itseni rauhoittaminen silloin, kun huomaan, että nyt on pitkän aikaa ollut tämmöisessä virittyneessä tilassa vaikka työn puolesta, johtupa se sitten innostuksesta tai kuormituksesta, että kuinka pystyn sitten jarruttelemaan ja rauhoittamaan itseäni siinä kohtaa. Tähän liittyy myöskin ihmissuhdetaitojen ongelmat, eli pystynkö neuvottelemaan toisten kanssa vaikka siitä työn tekemisestä tai sitten kieltäytymään työstä, eli myöskin tämmöiset vaikuttavuus harjoitukset, joista on puhuttu myös jämäkkyysharjoituksina, mutta se, että kuinka se ei ole aina välttämättä sitä jämäkkyyttä, vaan ihan sitä vaikuttavuutta, joka voi olla sellaista hiljaista ja rauhallistakin. No sitten on päätöksentekoon liittyvät vahvuudet ja haasteet, eli voi olla sellaisia päätöksentekotilanteita, joissa vaihtoehtoja ei joko ole, tai sitten on sellaisia vaihtoehtoja, että on niin kuin vaikeus priorisoida, eli aikaa esimerkiksi työn tekemiseen on vähän ja kuitenkin on paljon sellaisia tärkeitä asioita, joita ei voi, tai on se kokemus, että niitä ei voi jättää tekemättä tai rajata, eli on vaikeuksia sitten tehdä päätöksiä näissä tilanteissa. Sitten on motivaatioon liittyvät vahvuudet. Motivaatiota voi olla liian vähän, eli just se haluttomuus vastaanottaa apua, tai sitten voi olla liikaakin, jos pyrin täydellisyyteen ja on niin kuin vaikeus sietää sitä keskeneräisyyttä. Myöskin sitten vahvistussuhteisiin liittyvät haasteet voi olla sitä, että koitan vältellä taukotilaa esimerkiksi sen takia, että siellä on joku henkilö, jota en halua kohdata, tai sitten voin vältellä, tai tämmöinen niin kuin ennakointivälttäminen, voin vältellä myöskin kotiin lähtemistä sen takia, jos kotona odottaa hyvin kuormittava perhetilanne. Ja myöskin syyttäminen kuuluu tähän näihin vahvistussuhteisiin, eli sen sijaan, että lähtisin aktiivisena toimijana itse ratkaisemaan niitä haasteita, niin sitten se syntipukki löytyykin jostain muualta. Keskityn enemmänkin siihen kritisointiin ja syyttelyyn kuin niiden vaihtoehtojen testaamiseen ja ratkaisujen löytämiseen. No, sitten on käsitteellistämiseen liittyvät ongelmat ja vahvuudet, ja tähän kuuluu nyt se, että minkälainen käsitys minulla on itsestäni. Olenko hyvä, olenko huono, minkälainen olen työntekijänä, mikä riittää.
ja myöskin minkälainen käsitys minulla on toisista ihmisistä tai ympäristöstä, organisaatiosta. Ja tämä myöskin, että miten sitten tarvittaessa pystyn muuttamaan, että kyllä kaikille meille varmasti tulee hetkittäin erilaisia ajatuksia, jotka ei aina ole niin positiivisia, mutta että kuinka mä sitten pystyn muuttamaan niitä, että jääkö ne päälle, kuinka kauan ne kestää, kuinka mä juutun niihin vai pääsenkö mä niiden yli sitten näiden kuormitustilanteiden ohittuessa. No sitten on ympäristöön liittyvät vahvuudet ja ongelmat. Eli nämä on niitä, mitä me työterveyshuollossa selvitetään, kun me arvioidaan työkuormitusta, työkuormitustekijöitä, eli siihen työhön liittyviä tekijöitä, jotka liittyy rakenteisiin, yhteistyöhön, johtamiseen muun muassa. Ja nämä on niitä semmoisia niin kuin itseni ulkopuolella olevia, sen ulkoisen ympäristön tekijöitä. Ja sitten vielä nämä sisäisen ympäristön tekijät, eli nämä biologiset vahvuudet ja ongelmat, jotka voi liittyä siihen omaan terveystilaan tai lääkitykseen ja siihen, että minkälaista tukea myöskin sitten saan siitä lääkityksestä tai onko siinä niitä mahdollisia sitten haittavaikutuksia, joihin se sitten vaikuttaa. Ja tosiaan noista ympäristöongelmista jäi vielä sanomatta, eli siellä on fyysisen ympäristön haasteet, eli ihan se, että jos joudun työskentelemään meluisassa ympäristössä, jossa se, niin kuin tarkkaavuus joutuu koko ajan ottamaan kantaa siihen, että mikä on tärkeää, mikä ei, tai sitten tämmöinen niin kuin laajempia ympäristöongelmia, että jos paikkakunnalla ei esimerkiksi ole sellaista tahoa, johon voisin ohjata asiakkaan, eli esimerkiksi psykiatriassa voi olla sellainen tilanne, että jos ollaan itse se päätepysäkki erikoissairaanhoidossa, niin sitten ei ole enää sitä seuraavaa tahoa, että jonne voitaisiin ohjata silloin, kun paikat täyttyvät. Eli palveluntuottajia ei löydy. Ja sitten sosiaalisen ympäristön ongelmat taas liittyvät siihen, kuinka se ympäristö palkitsee tai vahvistaa. Eli vahvistaako se sellaista toimintaa, joka on jotenkin haasteellista, eli onko sellainen kulttuuri, että sinne jäädään aina työpäivän jälkeen tekemään töitä tai tauot jätetään niin kuin väliin ja tästä saadaan niin kuin kiitosta. Tai sitten voiko olla niin, että sitten jos mä teen virheen, niin sitten mua jotenkin siitä rangaistaan, niin nämä on niitä tekijöitä, jotka tietysti vaikuttaa siihen, että kuinka mä käyttäydyn tulevaisuudessa. Eli jos teen virheen ja koen siitä semmoisen nolon kokemuksen, häpeän tunnetta, niin voi olla, että sitten seuraavalla kertaa en uskalla suutani avata ja se sitten tyrehdyttää sen niin kuin vaihtoehtojen hakemisen. Ja myöskin tämä, miten organisaation rakenteet, toiminta ja johtaminen toimii siellä ympäristössä, niin sehän on keskeinen tekijä siihen, että mitä siellä vahvistetaan. Ja myöskin nämä käytänteet näihin poikkeustilanteisiin, mitä mekin on tässä eletty, ja tähän ei olla niin kuin osattu ennakoida niitä käytänteitä, että kuinka ne on pystytty sieltä sitten niin kuin rakentamaan, niin totta kai se vaikuttaa sitten myös siihen meidän kuormittumiseen. Ja tässä vielä tällainen tarkistuslista, josta voit katsoa sitten vielä, että tämän tarkoituksena on toimia tämmöisenä ikään kuin checklist-tyyppisesti, että voisinko mä hyötyä näiden asioiden pohtimisesta. Eli tiedänkö mä riittävästi siitä omasta palautumisesta, kehon toiminnasta, huomaanko mä niitä kehossa tapahtuvia muutoksia, osaanko rauhoittaa itseäni, pystynkö säätelemään vireystilaa, pystynkö tekemään päätöksiä, mihin motivaatio on suuntautunut, kuinka mun omat tavat tai rutiinit vahvistaa sitä mun palautumista, eli mikä on se toisto, mihin mä sit oikeasti käytän sitä aikaan ja mitä mä sit todellisuudessa teen palautuakseni. Minkälaisia merkityksiä annan ja kuinka tietoinen olen näiden merkitysten antamisesta ja sen myöskin aktiivinen siinä, kuinka sitten voi niitä muuttaa. Ja miten tämä fyysinen, sosiaalinen, organisatorinen ympäristö mahdollistaa ja tukee palautumistani ja miten biologiset tekijät sitten myöskin voi haastaa tai tukea
sitä palautumista. Ja Kymmen-järjestelmän tärkein työväline on ketjuanalyysi. Ja tämä ketjuanalyysi on sellainen ikään kuin ajattelun työväline, jota voidaan käyttää hyvin luovasti. Eli se ei ole sellainen, että nyt me niin kuin löydetään yksi ketju ja tässä on niin kuin se vastaus, vaan se on sellainen, että kun me ketjutetaan niitä asioita, me tullaan tietoisiksi eri asioiden yhteyksistä. Ja silloin me pystytään vaikuttamaan ja muuttamaan niitä. Eli kuvataan käyttäytymisketjuja ongelmista, jotka ylläpitävät sitä työkuormituksen ja palautumisen epätasapainoa. Ja tällöin tavoitteena on nimenomaan löytää ne primaariongelmat, eli ne alkuperäiset ongelmat, joista sitten saattaa juontua niitä seuraavia sekundaarisia tai tertiaarisia ongelmia. Eli jos katsotaan tätä puuta tässä vieressä, niin se, mikä näyttäytyy tuolla lehvistössä, niin se voi olla se, että se ensimmäinen vaikutelma on se, että tämä on se, mikä tässä on oleellista. Mutta sitten, jos me lähdetään tällaisen työvälineen kautta katsomaan hieman tarkemmin, niin se saattaakin olla joku muu asia, johon meidän tulisi puuttua, jotta se käyttäytymisen muutos voitaisiin kohdistaa oikeisiin asioihin ja jotta se voisi olla pysyvä niin, että emme ole sitten samassa tilanteessa myöhemmin. Eli ne juuret, jotka jää sinne maan alle, niin pyritään hahmottamaan myöskin ne. Ja tässä on nyt esimerkki tästä tällaisesta käyttäytymisketjusta. Eli työtä ei ehdi tehdä annetussa ajassa, mikä voi olla tämmöinen ympäristöongelma, josta sitten seuraa taukojen eli tätä niin kuin taukojen välin jättämistä eli ponnistelun lisäämistä. Ja sitten jos ympäristö positiivisella palautteellaan sitä vahvistaa, niin tietysti se lisää tätä ponnistelukäyttäytymistä ja myöskin se mielihyvä, joka tulee siitä, että nyt mä saan tämän asian tehtyä, lisää tätä ponnistelukäyttäytymistä ja pitkällä aikavälillä, vaikka tämä tuo niin kuin helpotusta lyhyellä aikavälillä, niin pitkällä aikavälillä se voi johtaa sitten näihin terveysongelmiin. Ja tässä on sitten toisen tyyppinen ketju, joka lähtee siitä, että mulla on jostain oppimishistoriastani juontuva kokemus, tällainen huonemuuden kokemus, eli tämmöinen käsiteongelma. Ja sitten mä lähden niin kuin kompensoimaan sitä lisäämällä ponnisteluja, jolloin sitten voi olla, että kun sitä ei niin kuin siellä huomioida eikä työnantaja lähdekään rajaamaan sitä työtä, niin työntekijä voi kokea, että nyt mua ei niin kuin arvosteta, mikä lisää tätä ponnistelua. Ja sitten myöskin niin kuin johtaa siihen, että en puhu, ota niitä asioita työnantajan kanssa puheeksi, josta seuraa keinottomuuden kokemusta, jolloin mun ainoaksi keinoksi jää sitten se ponnistelun lisääminen ja samanaikaisesti se sitten nämä kuormitusreaktiot voi tuottaa sitä huonomuuden tunnetta ja kokemusta, mikä sitten muodostaa tämän negatiivisen kierteen ja pitkällä aikavälillä johtaa sitten näihin biologisiin ongelmiin. Eli Kymmen-järjestelmä tarjoaa meille sen tuen siinä, että mitä käyttäytymistä puuttuu tai mitä on liikaa. Ja huomioiden niin, että myöskin tämä meidän sisäinen eli biologinen ympäristö ja sitten tämä ulkoinen eli tämä organisatorinen ja sosiaalinen toimintaympäristö liittyy tähän käyttäytymiseen. Eli mitä siellä on sellaista, joka saa meidät jatkamaan ponnisteluja niin, että sitten lyhyellä aikavälillä tämä stressi helpottaa, mutta sitten se johtaa siihen, että tämän alostaasin ensimmäinen vaihe jatkuu, sympaattinen hermosto on siellä aktiivinen ja sitten tämä ei kuitenkaan tämä säätelymekanismi toimi niin, että se palautuminen mahdollistuisi ja se johtaa näihin terveysongelmiin pitkällä aikavälillä. Ja sitten puolestaan, jos tarkastellaan niitä vahvuuksia, niin mitä sellaista siellä on, jos otetaan nämä 1-9 luokkaa käsittelyyn, niin mitä me voidaan havaita, että mitä me tarvitaan, jotta tämä käyttäytymisen muutos sieltä mahdollistuu. Ja niin, että se voi joskus sitten lyhyellä aikavälillä edellyttää niitä stressinsietotaitoja, mutta sitten pitemmällä aikavälillä se johtaa siihen, että se palautuminen mahdollistuu ja
sitten tämä pidemmän aikavälin hyvä kokemus voi puolestaan sitten vahvistaa tätä käyttäytymisen muutosta, mutta sitä täytyy, se vaatii jonkin verran toistoja, että se sieltä nähdään. Ja tässä on vielä esitetty tämä ajatus siitä, kuinka ymmärrys, me tarvitaan sitä ymmärrystä, jotta me voidaan motivoitua. Ja mä oon nyt rajannut tämän sillä, että niin kuin työterveyshuollon rooli on tässä. Eli me voidaan auttaa asiakasta ymmärtämään sitä käyttäytymistä ja niitä syy-seuraussuhteita, jotta hän voi motivoitua sitten siihen omaan toimintaansa ja niihin tekoihin, joilla hän voi sitten toistojen kautta saada ne käyttäytymismuutokset pysyviksi ja yleistymään. Ja sitten työnantaja voi omalta osaltaan myöskin vahvistaa näitä hyviä, tätä niin kuin hyvää tekemistä siellä yhteisöissä niin, että se myöskin se työympäristö sitten vahvistaisi sitä, että tulevaisuudessa ei olla samassa tilanteessa sitten näiden uupumisongelmien kanssa. Ja yksi, minkä tähän ehkä vielä lisäisin tai ehkä seuraavaan versioon lisäänkin, että tänne alkuun on niin kuin turvallisuus. Eli se, että jotta me voidaan tarkastella tätä monipuolisesti, niin se edellyttää tietysti sitä turvallista kontekstia. Eli se, mikä helposti siellä aktivoituu, on tämä häpeäreaktio, joka voi olla joskus lievempi ja joskus sitten voimakkaampi, jolloin sitten tämä yhteys sieltä keskiaivoista orbitofrontaalisen korteksille on poikki, jolloin tämä kognitiivinen prosessointi estyy. Eli silloin, jos tulee se voimakas häpeän tunne, niin se vuorovaikutus, mitä sen jälkeen tapahtuu, niin sillä ei ole kovinkaan paljon enää väliä, koska sillä ei ole enää sitä tallennuspinta-alaa tai sitä työstämisen pinta-alaa tai mahdollisuutta. Ja tämä on mun mielestä semmoinen, mikä näyttäytyy meille niin kuin työterveydessä. Tämä on niin kuin hyvä esimiesten ja johdon myöskin pysähtyä, ja toki meidän työterveyshuollossakin tulee pysähtyä niin kuin tämän äärelle, että kuinka me sitten sillä omalla kohtaamisellamme voitaisiin tukea sitä turvallisuuden kokemusta, ja voidaanko me tiedostamattamme sitten tehdä jotain sellaista, mikä vaikeuttaa tätä ihmistä sitä vastaanottamaan sitä apua, joka meillä on tarjota. Eli miten voisin pitää yllä sitä yhteyttä esihenkilönä, työnantajan edustajana, ja myöskin, että kuinka onnistun luomaan semmoisen turvallisen kontekstin. Että nythän on paljon puhuttu tästä psykologisesta turvallisuudesta, ja tämä liittyy nyt siihen. Eli uupuneen kohtaamisessa tärkeää on juuri tämä turvallisuus, rauhoittuminen, se, että se tunne pätevyydestä voi vahvistua, tunne yhteenkuuluvuudesta voi vahvistua, ja siinä on se niin kuin henki, että tässä on toivoa. Eli miten voitaisiin tätä osallisuuden ja motivaation tukemista sitten niin kuin esihenkilötyössä ja johtamistyössä myöskin huomioida. Eli ei ole siis yhtä uupumusta, ja oireet ei kerro aina niitä ylläpitäviä tekijöitä, vaan voivat näyttää hyvin samankaltaisilta, vaikka ylläpitävät tekijät on aivan erilaisia. Ja vaikuttavuuden kannalta oleellista on löytää ne primaariongelmat ja luoda se turvallinen ympäristö tarkastella niitä. Ja psykologisen työn käyttäytymiseen muutoksessa tekee aina henkilö itse, ja me muut voimme sitä omalla toiminnallamme vahvistaa, ja tällä haluaisinkin niin kuin kutsua teidät kaikki tähän miettimään sitä, että minkälainen osa minä olen tämän asiakkaan, työntekijän, työkaverin tai oman esihenkilöni prosessissa. Eli minkälaista tukea hän tarvitsee juuri nyt, ja mitä minä omalla toiminnallani siinä vahvistaan. Kiitos. Kiitokset Mia ja Anne-Maria. Mia on tehnyt tärkeää ja mielenkiintoista tutkimusta siellä käyttäytymisneurologian tutkimusyksikössä, ja saimme myös mielenkiintoista tietoa aivojen toiminnanohjaustoiminnoista. Anne-Marialla on keskeinen rooli työterveyshuollon kanssa tehtävässä yhteistyössä, kun kehitämme tässä hankkeessa työkaluja aivohyvinvoinnin edistämiseksi. Kiitokset.
Chatissa tuli kysymys webinaarin tallentamisesta, eli tosiaan tämä webinaari tallennetaan, ja tallenne ja tässä webinaarissa esitetyt materiaalit löytyy noin viikon kuluessa hankkeen kotisivuilta ja lähetetään myös kaikille webinaariin ilmoittautuneille. Seuraavaksi meillä on ohjelmassa muutaman minuutin pituinen aivotauko. Aivotauon jälkeen aivotutkija ja neurologi Kaisa Hartikainen jatkaa affektiivisesta ergonomiasta. Kaisa haastattelee myös ranskalaista Camille Morvania johtajuustyylien, organisaatioiden ja yksilöiden mahdollisuudesta edistää aivohyvinvointia ja oikeudenmukaisuutta työssä. Tämä Camillen ja Kaisan osuus on tehty etukäteen tallenteena tätä webinaaria varten. Haastattelu on englanniksi ja se myöhemmin, kun myös laitetaan se tallenne teille jakoon, niin siihen tulee tekstitys myös suomeksi. Puheenvuoron aikana toivon, että esitätte kysymyksiä chatissa. Tämän Camillen ja Kaisan puheenvuoron jälkeen Camille ja Kaisa vastaavat näihin kysymyksiin, eli Camille tulee paikalle etäyhteydellä, jos saadaan vaan tekniikka toimiin. Eli laittakaa kysymyksiä, mitä tulee mieleen. Nyt siis päästään aivotauolle ja sen jälkeen ohjelma jatkuu Kaisan esityksellä affektiivisesta ergonomiasta ja Kaisan ja Camillen yhteisellä haastattelulla. Thank you.
No niin, hei jälleen kaikille niille, jotka on ollut täällä webinaarissa alusta saakka ja ne, jotka ovat vasta nyt liittyneet, niin mä oon Kaisa Hartikainen ja johdan aivotutkimusta ja toimin myös neurologina. Ja alkuun alkuiltapäivästä jo johdattelinkin aiheeseen affektiivinen ergonomia ja vähän annan sille lisää taustaa nyt seuraavaksi. Eli palataan tähän ajatukseen, että olisi hyvä säästää energiaa. Meidän on hyvä työskennellä aivotaloudellisesti niin, että meidän aivojen voimavarat säästyy, eikä me käytetä turhiin asioihin niitä voimavaroja. Eli jos ajatellaan ihan vaikka, miten ihminen yleensä liikkuu, niin toisin kuin meidän koira, joka tykkää juosta, niin ihmiset yleensä liikkuu kävelemällä. Eli me kävellään paikasta toiseen. Eli me voitaisiin toki myös juosta, mutta hyvin nopeasti me kulutettaisiin meidän voimavarat ja tavallaan tietynlainen tämmöinen periaate on, että me minimoidaan se metabolinen kustannus. Eli löydetään ikään kuin optimi, millä vauhdilla kannattaa mennä, että me jaksetaan sitten se koko matka. Ja samalla lailla voi ajatella työelämässä ja työtehtävissä, että meidän ei kannata juosta niissä työtehtävissä, vaan kävelyvauhti riittää, jotta me jaksetaan ne työtehtävät suorittaa sitten loppuun saakka. Ja samoin, jos mietitään ihan vaikka kännykän akkua niin, ja halutaan säästää sitä akkua, niin ei kannata pitää monia turhia ohjelmistoja siellä taustalla, vaan yritetään säästää sitä akkua ja laitetaan ne turhat ohjelmistot sieltä taustalta pois. Ja aivan vastaavasti aivoissa niin, on hyvä antaa aivoille mahdollisuus keskittyä siihen asiaan, mitä kulloinkin tehdään ja jättää ne turhat taustaohjelmat pois. No jos me mietitään nyt sitä, minkä takia se affektiivinen ergonomia on tärkeää, eli aivan samoin kuin meidän täytyy huomioida aivojen kognitiiviset toiminnat, kognitiivisen ergonomian keinoin pyrkiä vähentämään turhaa kuormitusta ja optimoida sitä kognitiivista toimintaa siellä töissä, tai ei pelkästään optimoida, vaan tosiaan niin kuin ottaa huomioon se kognition rajoitteet ja sitä kautta sitten pyrkiä turvaa se aivohyvinvointi, turha kuormitus ja myös sitten sen työskentelyn laatu ja teho. Eli aivan vastaavasti meidän täytyy huolehtia siitä, ettei meille tule turhaa affektiivista kuormitusta. Tällainen tietty tunnekuormitus liittyy tietysti elämään ja kaikille tunnekuormitukselle me ei mahdeta mitään, mutta osa on tämmöistä turhaa kuormaa. Ja tämä aivotaloudellinen työtapa, josta puhuin aiemmin, niin se todellakin edellyttää myös sen turhan affektiivisen kuorman karsimista. No, mikä voisi sitten olla tämmöistä turhaa affektiivista kuormaa, niin tämmöinen sosiaalinen ja psykologinen uhka. Ja se uhka voi olla hyvin monenlaista. Voi tulla kokemus siitä, että minua ja mun työtä ei arvosteta. Voidaan kokea, että mut voidaan helposti korvata, kuka vaan voi tämän paikan ottaa. Erityisesti sitten jossain pätkätoissa voi hyvinkin olla tämmöinen tunne, tai sitten jos ihmistä siirretään paikasta toiseen, voi tulla tämän tyyppisiä tuntemuksia ja voi olla pelkoa ilmaista omaa mielipidettä. Tai voi olla kokemus siitä, että ei kuulu joukkoon. Tässä on vain joitain esimerkkejä siitä, miten ihminen, joka on laumaeläin, voi kokea hyvinkin uhkaavana tämän tyyppiset kokemukset ja ajatukset, mitä sitten niin kuin herää tietyistä tilanteista. Ja turhaa kuormaa voi olla myös se, että jos on tämmöinen epäluottamuksen ilmapiiri, jossa valvotaan ja vahditaan, jos on kokemusta epäoikeudenmukaisuudesta, jos on mitä tahansa pelkoa esimerkiksi työpaikan menetyksestä, jos saa vähättelyä tai liiallista tai epäoikeudenmukaista negatiivista palautetta, tai joskus myös se, että jää täysin huomiotta, ei saa lainkaan palautetta. Nämä kaikki asiat voisi ajatella, että on tämmöistä affektiivista kuormitusta. Ja tässä kuvassa näette näitä ihmisen erilaisia tunteita ja tunneilmaisuja ja tuolla on tuommoinen
Ylen katseilme, joka hyvin nopeasti aivot sen tunnistaa, ja jos se kohdistuu itseen, niin se voi olla kyllä merkittävä uhka, ja vaikka oma asenne olisi kuinka kypsää tahansa, niin aivot herkästi tämän havaitsee ja joutuu sitä käsittelemään, ja siihen liittyy tietty kustannus. Tosiaan uhka ja tämmöinen pelkotunteena on tärkeä hengissä säilymisen kannalta. Eli evoluutiossa meidän aivoissa on vahvistunut ne ominaisuudet, jotka on tukenut yksilön ja lajin hengissä selviytymistä. Ja se, että me havaitaan uhka hyvin herkästi, on yksi tämmöinen ominaisuus. Eli voidaan ajatella, että aivot on kehittynyt tämmöiseksi erittäin tehokkaaksi uhkadetektoriksi, ekspertiksi havaitsemaan uhkia, ja oli ne sitten todellisia tai mahdollisia uhkia. Ja tosiaan me havaitaan se uhka nopeasti, ja sitten vastaavasti niin kuin hyvin nopeasti pystytään mobilisoimaan niitä kehon voimavaroja, jotta selviytyy siitä uhasta mahdollisimman hyvin tai minimoitaisi se uhka. Ja tämä kehovoimavarojen mobilisointi on kaikkien tuntema stressireaktio. Sen lisäksi, että kehossa mobilisoidaan niitä voimavaroja, myös aivoissa mobilisoidaan voimavaroja uhan käsittelyyn ja minimointiin. Eli me ohjataan niitä aivojen tiedon käsittelyresursseja siihen, että me arvioidaan, millainen se uhka on. Ensin se, että me havaitaan se, sitten me arvioidaan se uhka, ja sitten pyritään mahdollisuuksien mukaan minimoimaan sitä. No tosiaan, koska se uhka niin kuin evoluutiossa on ollut uhka monesti sille hengissä säilymiselle, niin me priorisoidaan uhka. Jos me ajatellaan, että me ollaan töissä, niin me tahdonalaisesti kohdennetaan meidän tarkkaavuus- ja tiedonkäsittelyresurssit niihin työtehtäviin, mutta jos siellä tulee mikä tahansa uhka sieltä työilmapiiristä, ihan samalla lailla kuin sanotaan, että me nähdään joku hämähäkki tai kohdataan joku petoeläin, joskus aiemmin, nykyään tämmöistä ei juuri tapahdu kuin sitten jossain eläintarhassa, ja siellä ollaan aika turvallisessa ympäristössä, mutta tosiaan niin kuin ne uhat, mitä me ollaan aikanaan, tämmöiset biologiset uhat, mitkä on suoraan uhannut meidän hengissä selviytymistä, niin samalla lailla kaikki nämä psykologiset uhat, jotka uhkaa sitten meitä sen ryhmän ulkopuolelle joutumiseen, niin niihin aivot reagoi ihan yhtä lailla nopeasti ja automaattisesti ja ilman ikään kuin kysymättä meiltä, että halutaanko me nyt tässä kohti ohjata niitä resursseja tämän uhan käsittelyyn. Eli aivot priorisoi uhan, ja silloin työtehtäviin resurssien allokointi heikkenee. No, tässä on diassa kuva tämmöisistä biologisista uhkaärsykkeistä, tai tämä hämähäkki edustaa tämmöistä biologista uhkaärsykettä, ja vaikka se on tämmöinen piirretty mustavalkoinen kuva, niin yllättäen meidän nykyaivotkin tähän ihan tietokonereudulla herkästi reagoi, ja se saattaa hetkellisesti sitten heikentää meidän suorituskykyä. Me ollaan tutkittu tosiaan käyttäytymisneurologian tutkimusyksikössä, ja mä oon jo vuosia tutkinut tätä niin kuin aivojen tunteiden taustalla olevia hermoverkostoja ja niiden toimintaa ja dynamiikkaa, ja tämän tyyppisiä ärsykkeitä voidaan sitten aivotutkimuksessa käyttää, ja siinä on myös tämmöinen neutraali ärsyke, joka on muodostettu näistä täsmälleen samoista niin kuin fyysisistä peruskomponenteista, mutta se on vain eri konfiguraatiossa, jolloin se muodostaa tämmöisen ei niin uhkaavan kuvan, ja näin me pystytään sitten katsomaan sekä sitä, että miten nämä kaksi erilaista ärsykettä, toinen johon liittyy uhka ja toinen johon ei liity uhkaa, niin miten ne vaikuttaa meidän tiedonkäsittelytoimintoihin, ja minkälaisia tunnevasteita aivoissa sitten tulee tälle hämähäkkiärsykkeelle, miten ne eroaa niistä vasteista, joita tulee tälle neutraalille kontrolliärsykkeelle.
No, me ollaan tutkittu tosiaan tunteiden ja tiedonkäsittelyn vuorovaikutusta ja tunteiden ja erityisesti toiminnanohjauksen vuorovaikutusta. Miia Pihlaja puhui aikaisemmin toiminnanohjauksesta ja siitä, miten työuupumus heikentää toiminnanohjaustoimintoja. Ja meillä, niin kuin vaikka ei olisi työuupumustakaan, niin meillä hetkestä toiseen toiminnanohjaustoimintojen tehokkuus vaihtelee riippuen siitä, kuinka levänneitä me ollaan ja minkälainen stressitaso on ja monet muutkin tekijät vaikuttaa siihen, että kuinka hyvällä tolalla tai kuinka tehokkaasti meidän toiminnanohjaus kulloinkin toimii. No, me ollaan tosiaan tutkittu sitten niin kuin tämmöisessä tietokonepohjaisessa tiedonkäsittelytehtävässä, joka hyvin laajalti kuormittaa toiminnanohjaustoimintoja, sitä, miten nämä tunnepitoiset uhka-ärsykkeet, joilla ei ole mitään roolia sen tehtävän kannalta, vaikuttaa suorituskykyyn tässä tehtävässä. Ja tosiaan meillä on aivoissa, vaikka meillä on valtava kapasiteetti, niin se kapasiteetti on kuitenkin rajallinen ja meidän täytyy kunakin hetkenä valita, mikä on se kulloinkin niin tärkeä asia, että sille kannattaa nämä meidät arvokkaat ja rajalliset aivoresurssit allokoida. Ja tosiaan tämä valinta ei ole puhtaasti yksilön tahdonalainen valinta, riippuen siitä, kuinka ikään kuin hyvä asenne tai kypsä asenne asioihin on, vaan siellä on taustalla tosiaan tämä evoluution rakentama hyvin robusti järjestelmä, jonka tarkoituksena on pitää meidät hengissä, välttyä niin kuin tulemasta syödyksi jonkun pedon toimesta, ja siihen me tarvitaan myös sitä, että me kuulutaan joukkoon, joka antaa meille turvaa, ja sitä kautta tulee myös sitten nämä erilaiset psykologiset uhan tuntemukset, jotka on ihan yhtä vahvoja ärsykkeitä aivoille laukaisemaan nämä tunneprosessit ja saamaan aikaan sen, että aivojen prosessointikapasiteetti ohjataan siihen tunneasian käsittelyyn ja sen uhan minimointiin. Tosiaan silloin, kun aivot tekee valinnan, niin aivot usein suosii sitä uhkaa, että se on kannattavaa varmuuden vuoksikin sitten prosessoida se uhka, että minkälainen se uhka on ja ainakin alustavasti allokoida sinne sekä tarkkaavuusresursseja että sitten jonkun verran niitä toiminnanohjauksen resursseja. Eli kun me havaitaan uhka, meidän tarkkaavuus kohdentuu uhkaan, me varataan niitä tiedonkäsittelyresursseja siihen uhan arviointiin, että onko tämä nyt todellinen uhka vai ei, millainen uhka tämä täsmälleen on. Ja sitten me varataan niitä toiminnanohjauksen resursseja, jotka mahdollistaa ne sen päätöksenteon että kuinka me minimoidaan sitten se uhka, mitkä on niin kuin ne toimintatavat, jotta uhka saadaan minimoitua. Ja nyt tullaan takaisin siihen, mistä Miia Pihlaja puhui, eli siihen, että kun me ollaan kovin kuormittuneita, mitä silloin aivoissa tapahtuu. Eli kun me tarvitaan siihen uhan aiheuttamien aivojen reaktioiden kontrollointiin, me tarvitaan näitä otsalohkopiirejä, jotka hillitsee semmoista turhaa reagointia uhkaan tai liiallista tai pitkittynyttä reagointia uhkaan. Ja silloin, kun nämä otsalohkopiirit hyvin toimii, niin me pystytään aika nopeasti sitten kuitenkin tekemään se päätös, että onko uhka sellainen, että tarvitsee ryhtyä toimimaan vai oliko tämä mitätön uhka ja voidaan ikään kuin unohtaa ja lopettaa se resurssiallokointi sen uhan käsittelyyn. Mutta silloin, kun nämä kontrollitoiminnat, otsalohkopiireihin varaavat kontrollitoiminnat on heikentynyt, niin silloin me ei yleensä pystytä niin hyvin säätelemään niitä tunnereaktioita, ja ne tunnereaktiot saattaa olla voimistuneita ja pitkittyneitä, ja se resurssiallokaatio uhan käsittelyyn liiallista. Me ollaan tutkittu paljon sitä, että miten sitten se, että ihminen havaitsee uhan, ja aina ei ihan tietoisestikaan havaitse, mutta aivot havaitsee uhan, niin miten se sitten vaikuttaa niihin tiedonkäsittelytoimintoihin. Ihan terveet koehenkilöt on tässä niin kuin tämmöisessä tietokonepohjaisessa testissä saattanut reagoida impulsiivisemmin silloin, kun siellä on se hämähäkki, kun me verrataan siihen
neutraaliin kontrolliärsykkeeseen. Eli tavallaan tilanteissa, joista pitäisi estää jotain tämmöistä automaattista toimintaa, niin nämä estotoiminnot ei toimikaan yhtä tehokkaasti, kun on tämmöinen uhka-ärsyke läsnä. Eli uhka voi johtaa tämmöiseen impulsiiviseen toimintaan, joka saattaa näkyä esimerkiksi hätäisenä päätöksentekona. Uhka herkästi vangitsee myös meidän työmuistikapasiteetin tai tyhjentää sen työmuistin niistä asioista, joita me tarvittaisiin esimerkiksi nyt sitten siellä töissä tai kun ollaan tekemässä jotain päätöstä. Ja me ollaan tehty tutkimus myös siitä, että miten uhka vaikuttaa ikään kuin tämmöiseen kokonaisuuksien hahmottamiseen. Ja uhka saattaa aiheuttaa sen, että meillä ei ole yhtä hyvä kyky hahmottaa kokonaisuuksia, vaan aivojen huomio kiinnittyy lähinnä yksityiskohtiin. No, mä oon puhunut aika paljon uhasta, mutta mä en halua, että te ajattelette, että affektiivinen ergonomi olisi pelkästään näitä uhkien välttämistä, vaan iso rooli on myös positiivisilla tunteilla ja niiden ruokkimisella. On tärkeää, että siellä työpaikalla voidaan kokea positiivisia tunteita, että me koetaan turvaa, hyväksyntää, arvostusta. Ja tämä kaikki vapauttaa niitä aivoresursseja työntekoon ja toisaalta tukee luovuutta. Me tarvitaan kannustusta, positiivista palautetta, joka toisaalta sitten tukee näitä aivojen motivaatiojärjestelmiä. Positiivinen mieliala ja sen tukeminen on tärkeää tosiaan, että me voidaan hahmottaa niitä kokonaisuuksia ja muodostaa asioista laajempi kuva. Ja mikä on erittäin tärkeää, on, että työyhteisö on oikeudenmukainen. Oikeudenmukaisuus tukee yhteistyötä ja sitä, että me avoimesti jaetaan sitä tietoa, mitä meillä on. Jo pikkulapsilla tiedetään, että he hyvin niin kuin intuitiivisesti ja nopeasti havaitsee epäoikeudenmukaisen käytöksen, ja tämmöiselle epäreilulle ihmiselle ei tarjota sitten niitä omia karkkeja. Ja ihan sama toimii siellä työpaikalla, eli on tärkeää, että työyhteisö on oikeudenmukainen. Eli nyt ollaan käyty läpi sitä, minkä takia affektiivinen ergonomia on tärkeää, ja tämä meidän kestävä aivoterveyshanke pyrkii selvittämään niitä keinoja, kuinka sitä affektiivista ergonomiaa, affektiivista hyvinvointia ja kokonaisuutena aivohyvinvointia voidaan tukea siellä työpaikalla. Me ollaan käsitelty vähän sitä affektiivisen neurotieteen taustaa tälle asialle, mutta nyt me siirrytään sinne työelämään ja ihan niihin konkreettisiin asioihin, mitä voidaan tehdä tälle aivohyvinvoinnille sekä organisaation että yksilön näkökulmasta. Ja mä pyydän seuraavaksi paikalle Kamille Morvanin. Meillä on ilo ja kunnia, että meillä on tänään täällä aivan loistava asiantuntija. Camille Morvan on työskennellyt Harvardissa professorina. Hän on tehnyt aivotutkimusta päätöksenteosta ja päätöksenteon vinoumista. Ja hän on myös opettanut Harvardissa johtamista. Ja hän on menestyksekkäästi yhdistänyt tämän aivotutkimukseen ja kognitiiviseen tieteeseen liittyvän asiantuntemuksensa perustaessaan yritystä, josta sitten kuulemme hetken päästä lisää. I have a great pleasure to introduce Camille Morvan from Paris. Camille, we decided to invite her here because we think she has a great insight both into brain research and cognitive neuroscience and how to apply that knowledge at work, and she has started up a business, created a business based on her understanding in cognitive neuroscience, and she will talk more about that in a minute. I also want to mention that Camille has worked in Harvard as a professor, so she did her brain research there, but also was teaching management and leadership there, and so we have a great honor to have her here.
Camille, c'est vraiment un plaisir d'avoir toi ici. Bienvenue. Ok. Kiitos etasan olla mukana. That's fantastic. I love your French. Yeah. I love your Finnish too. All right, so should I start by introducing myself? Yes, yeah. Please. So, well, thank you so much for the opportunity. So my name is Camille Morvan. My career in academia, I worked on decision making, cognitive biases. We will explain what cognitive biases are in a minute, but it's when the brain takes a shortcut to take a decision that is not necessarily the best decision, and sometimes we make mistakes when we take decisions, okay? So in my academic research, I worked on decision making, cognitive biases. I was a professor at Harvard. And when I was working on decision making, I realized that there are so many ways in which academic research gives us useful information about how humans take decisions in real life. So I wanted to apply this knowledge to the real world, and I decided to apply it to recruiting. So I created this company, GoShaba. To create GoShaba, I took what I was doing in research, which is I was measuring how people think. So I designed cognitive testings. I could measure memory, capacity to understand other people's emotion, capacity to handle complexity. That was cognitive testing in the lab. And with the evolution of technology, it became possible to do that on a cell phone or a private computer. So I took this cognitive testing, we transformed it into video games. And today these video games, so cognitive games that we call it, are used to evaluate people's potential for a given job. So our job, GoShaba, is to reveal people's potential and to show them and the employer whether they are a good fit for a job. It's very important because today recruiters use the resume, the CV, to evaluate people's potential, but the CV has a lot of biases, right? Some people know how to sell themselves in a CV, some people don't. So recruiting ends up being very unfair and has a lot of mistakes because the CV is not appropriate. So with the GoShaba game, we increase the precision of recruiting to 90%. We make recruiting much more diverse because we give the chance to everybody to reach the job that they deserve. And just to finish quickly on the GoShaba, today we work with more than 30 large corporation clients, such as McDonald's, for instance, and other international companies. We are 25 people. We raised 2 million euros. The company is completely changing the way recruiting is done in France, in Europe, and now also in Asia and Mexico. Hmm. And that idea that you used to, for this company to use the video games and or computer games to assess cognitive abilities and then artificial intelligence mm-hmm. also won a prize, or you won a prize in Women in Artificial Intelligence. Yeah, so the prize I won was to reward the use of artificial intelligence in the tool in a way that is ethical, in the sense that we use artificial intelligence to make our games more precise, mm-hmm. but we never use artificial intelligence to select the person. So the selection of the candidates at the end of the process belongs to the HR managers or to the managers in general, but we don't decide who's going to be the best person, because using artificial intelligence can introduce other types of biases called algorithmic biases. And so we only use artificial intelligence to make the tool precise, but not to select the candidates. Okay, great. Thank you for the introduction. I mean, the introduction of telling your background a little bit more and also about GoShaba. And now I'm looking forward to hearing from you how you think organizations can help people maintain their brain health or like flourish at work. Mm. And you've both worked yourself in a lot of organizations and you are working with a lot of organizations. So looking forward to your insights on that. So what we discussed when we were preparing the webinar is for me, the experience I have comes from two different types of organizations. There is the organization that I created and that I am leading, which is an innovative technology startup. And I know a lot of other technology startups that I get inspiration from.
And then there is large organizations that are not necessarily very innovative, and most of the time they use old school ways of managing. But even in these large organizations, we can see that the cultures are changing. So I want to talk first about the innovative companies and what we do in innovative companies to make sure that people, not only that we ensure the well-being of people, but also that they are creative, that they enjoy going to work, that they know why they're doing what they're doing, right? So there is different things that I wanted to highlight. So in small innovative companies, even companies that became bigger, like Google or Facebook or Netflix, these are companies that, because we started from scratch, we can define our culture and our HR culture from the beginning, right? We don't have any legacy to worry about. So in these companies, what we know works for employee well-being and for motivation is several things. So first, we know that diversity is really key. And by diversity, we mean not just diversity in terms of men, women, different skin colors, different sexual orientation, but it's diversity in the sense of diversity of thoughts. Because we know that a lot of really bad decisions happen when you have people together who think the same, right? So there's like numerous examples in history, like the first shuttle that was sent to space failed because all the engineers were from the same type of school, so they all had the same way to think. So we know that diversity is like really important for creativity and for innovation, because that's how you get more performant team. So today, it's a McKinsey study that showed that companies that have diverse teams, they outperform other companies by 36% in terms of financial impact, creativity, etc. So the other thing that that we wanted to talk about was how to. So I have a few examples from companies I know, right? So what we were discussing is the fact that for employees to be happy at work, they need to have some sense of certainty. And the thing, like one of the biggest origin of burnout is uncertainty and the lack of clarity, right? So I wanted to give as an example Netflix, because Netflix is a company where they have a culture and a like values and mission that are extremely clear. And what Netflix says in terms of like human capital management is they want to have the best people no matter what, right? So they prefer to have the one super good engineer rather than 10 average engineers. So it may sound a little bit harsh, a little bit difficult, but actually the good thing of a company culture like that is that you know exactly where you stand. So if you, they call themselves like an Olympic team, right? So if you know that you don't want to work hard or whatever, you don't go there. So one thing they do at Netflix to make sure that the company culture is maintained is that they have a constant feedback, right? So feedback goes both ways. It goes from the manager to their team and from the team to the manager. And so they have a test that they use at Netflix called the Keeper test, where if as an employee, you're not sure if you're doing a good job or not, you can go see your manager and you say, if there was a problem and if you had to fire someone, would you fight to keep me as an employee? And the manager has to be as candid as he can. To say, well, yes, I would definitely fight to keep you, or, well, actually, no. It's better that way rather than having some lingering uncertainty where you don't really know if your manager is happy or not, right? The other thing that we were discussing that I think fits very well with your research is companies where there is feedback, a lot of feedback, and the feedback has to be as positive as possible. In the sense that research shows that for one negative feedback, you need to compensate with 7 positive feedback in order to maintain the employee happy, right? So it's very important for managers to always highlight the things that are going well, because when something goes wrong, you have to highlight it anyway. So make sure that you highlight positive things enough. Yeah.
So maybe to recap what you were saying is that positive feedback is really important, and you gave an example also of like maybe not so positive feedback, but feedback that reduces ambiguity, and as ambiguity is a really big factor in burnout or like making people feel miserable sometimes. Like even bad news is better than the ambiguity. But with the feedback, you were also mentioning earlier when we were discussing before the webinar that there's this 4A principle for giving feedback. Yes. Would you like to tell about that? Yeah, because it's actually a really important point is that you want to have a candid feedback culture where you say what you have to say to the person, but you have to be careful because feedback can be also an opportunity for people to just let the steam out, or because they're angry, they give you a negative feedback. That's not what feedback is for. So the guidelines at Netflix, there's the 4 A's. So it has to aim to help, aim to assist. So the feedback has to be given to the person for their well-being, not for you. The other one is it has to be actionable. So it has to be concrete enough that the person can do something very clearly about it. So it cannot be a vague feedback like, it seems like you're lacking motivation, right? That's not a feedback, that's just a judgment. And then there is the two other A's is how people take the feedback, because it's easy to be defensive when somebody gives you feedback. So the first thing is to appreciate the feedback. So first, in the feedback the person is giving you, try to see that that person is giving you a favor. So first try to appreciate and say, okay, well, thank you for taking the time to tell me this. And then you can accept or decline, because not all feedback is, it doesn't necessarily mean that you have to do something about it, because you may disagree with the feedback. So these are, it's one type of guidelines. Of course, other companies have other guidelines, but just to give an example of what it could be concretely. Yeah, so to summarize the 4A principle, aim to assist, and it has to be actionable. You have to be able to do something about it. You have to appreciate the feedback. And then you have to decide whether you accept or deny the feedback. Yeah. And actually, there's something else in the... So in a company culture where you give feedback, usually it's also... Most innovative companies, they try to have a company culture where promotion of people doesn't depend on politics or on your ability to have your manager like you, but it should depend on your actual results. So one thing that innovative companies do is that they have the goals are set by the employees with their manager, and they have to be measurable as well. So, for instance, you know, you're not going to tell your team, all right, we have to make more money, right? Obviously, that's not an objective. But each salesperson can say, like, in my area, I know I can sell that much next month, or next trimester or whatever. Maybe sales is not the best example, but for people who are listening, even if you are in the domain of care, you can find objectives like, I don't know, like I want people to come out of the hospital with and give a good positive appreciation of how everything went. Or we want patients who are in like end of life to have a better quality of life. But then you have to make it measurable. And this is how promotions work in innovative companies. So it's not, am I able to show myself around and say that I'm very good? But it's more like I define my objective. They have to be measurable, and then they are measured. And you know, if it doesn't work, then we can see what to do about it. But if I meet my objective, then obviously I did my part of the contract, and the company has to do their part as well. Yeah. So using data to on the basis of promotion rather than impressions, or how well you are able to sell yourself. Yes. Yeah. And it goes in the same direction of what you were saying about reducing uncertainty, right? Because every day, every week, every month, I can see where I'm going with my data. Mm. I don't just like cross my fingers and hope that my boss is going to like me, which is a lot of uncertainty, a lot of stress. Yeah. So in addition to reducing uncertainty and ambiguity, you were also mentioning about some good companies who are supporting autonomy, and not only autonomy, but like having employees influence HR policies. Yeah, so it's another example I wanted to give of a company. There is a French company, French sports goods company called Decathlon. And Decathlon Belgium is doing a lot of very innovative work on that.
And so that's exactly what you said. They insist a lot on autonomy, and they want to get out of the idea. There is this like old idea that employees are treated like children and managers or the companies like a parent. And this is a culture that I think stays in certain companies even today, but we have to change that because obviously employees are not children, because in their normal life they pay their rent, they have children themselves, like they are clearly not children, right? So Decathlon Belgium, they're doing several things. One thing they do is that they let employee decide whether they deserve a raise or not. And of course, the deserving of a raise is based on objective measurements, like we said. So let's say maybe you didn't meet your objective, but there's a good reason. You can still say, okay, I think I deserve a raise because I didn't meet my objective, but it's because like the corona crisis hit, for instance, right? So that's one way that they give autonomy to people. Another thing that, and that goes more into the empowerment area, is something I think they do that's really cool, is they have groups of employees that can influence the HR policy. So for instance, certain groups of employees have different needs. So if there's a group of maybe people who have a handicap, or people who raise their children by themselves, or you know, whatever, like there's different groups of people who have different needs. And so at Decathlon Belgium, they help these groups kind of form and ask something from the company. So instead of saying, for instance, as the company, I'm going to help single moms by giving them whatever, 100 euros a month, maybe that's not what they want. Maybe what they want is be able to work from home after 8 p.m. or whatever. So the idea is that this group of single parents can get together and say, okay, this is what we need. And then the company will try to include these special needs in their HR policy. Mm-hmm. So I think that's a really cool way to do it. Mm. Yeah, that's a very nice example and something that other companies can learn from. And I think that touches a bigger topic related to being heard. That have you something to say about that? Like, why is it important that employees are being heard? Yeah, it's super important. In fact, it's so important that there is companies today, there's more and more companies that create these different technologies to actually get the feedback of employees. So it's two things. Is one, you need to hear the employee, you need to actually ask the employees for feedback, but then you need to do something about it, right? Because there's nothing worse than like asking employees for feedback and then not acting on it. So, you know, again, if we go to innovative companies, all of them have something in place to get feedback from employees. So often there is like digital tools where employees can say, you know, I'm happy with this, not happy with that, whatever. So surveys that happen regularly. There's also something we do in my company is every month we have an open meeting with all the employees of the company, and they can voice their concerns. They can also, we can ask them like, okay, that topic was raised last time. Here's what we did. What do you think about it? So I think that's, And you told me earlier about kind of an interesting example of how you made students be aware that why is it important for a manager or for anyone to, in a working environment, to listen to one another, that while you were a professor in Harvard, So that's actually interesting. So it's a course I was giving at Harvard on leadership. And it's an exercise where we have a group of maybe 10 students. We give them a task, but in the way we give them the task, we don't give them all the information. So we know that they cannot finish the task by themselves. They have to ask us for some information. And one thing I often see in these groups is that one person will take the lead. It's often somebody who's very self-confident, more often a boy than a girl. And that person will take the lead without knowing where they're going, because they cannot know where they're going, because we know by design the exercise doesn't have the information. And often in these groups, there's one little voice that says, after a few minutes, that says, hey, I think we're missing that information. And then very often the self-appointed leader doesn't listen to what that voice is saying. So then we, as the teachers, we follow what the group does, we take notes, and then at the end we tell them, okay, so you decided to be the leader, you went nowhere, and then like this other person told you at the third minute, she said we're missing information, at the sixth minute she said you're missing the information. So there is clearly something that's very key,
about leaders. If you think you can be a leader, you have leadership, you think you can embark people with your vision, then you have to be able to listen, because the intelligence is going to be spread amongst everybody, right? So having charisma and leadership is one, it's one like positive trait, but it doesn't necessarily go with creativity, intelligence or whatever. It's just one positive trait. So make sure if you have that trait to listen to other people, and vice versa. If when you know that you have something important for the group and the leader doesn't listen, I think it's also important to kind of like make sure that they hear you. Right. Yeah, yeah. This was a very interesting example, and I think it also plays into like leadership stereotypes and how we need to change stereotypes regarding leadership and management. Yeah. Do you have something to say about that? Yeah. So that's actually also at Decathlon Belgium. They said, right. So in as I said, in innovative companies that are young, you don't have any legacy, so you start from scratch and you do whatever you have to do. But in old companies, which is probably the case of most institutions that people work in who are listening to the webinar, there is a legacy, right? So there already is a culture of leadership and an HR culture that we have to transform, taking the time to transform. So at Decathlon Belgium, they have this example where the stereotype about leadership was that a leader has to be very affirmative and they have to strongly defend their ideas. So that was the old way of defining leadership, which is, we think, very dominant and not necessarily very creative. So in the new program, they have added, in the definition of who's a good leader, they have added benevolence, empathy, and the ability to do active listening. So active listening becomes a leadership trait at Decathlon Belgium, which obviously will trigger more creativity, more autonomy, as we said, right? Like the people will now be able to influence the leader, which will in turn influence the company. And then it gets all these positive benefits that we were talking about. Yeah, and maybe we can still go a little bit back to the diversity that you started with. So you brought about that that diversity is important, and that it involves like personality and different ways of working and behaving, and that it's really beneficial for the company or the workplace to have a diverse group of people working there. And you were mentioning also that it's important to include people with different backgrounds and skills. And for example, in Finland, there's been this discussion about introversion and extroversion and how kind of, like, I don't know, whether Finns are, at least kind of that's one stereotype of Finns, that we are more introverted, but maybe now there's been a lot of pressure to be more extroverted, to voice out your opinions, and it's almost like it's been more appreciated, and there's been discussion whether this is discrimination based on personality or style of behaving. So So yes, the thing that we were discussing about diversity and inclusion is, so why do we need diversity? One reason we need diversity is because the world is changing very fast, and every organization, private, public, everybody has to adapt. So we as a species, we have to adapt to climate change, to the economical change, etc. And of course, organizations have to adapt as well. They have to adapt because the world is changing. They have to adapt because their customer base is changing. Like, okay, 50 years ago, you could have a very sexist ad on TV. Today, you cannot do like, I don't know, an ad for a vacuum cleaner that shows a woman being super happy to use a vacuum cleaner. There's other type of sexism, but okay. So we have to adapt. Where is diversity important? It's because this is what will give organizations the ideas on how to move forward, right? So if you only have, I know that's a problem in France where most company leaders are men in their 40s who all went to the same schools because there are a few schools that are very prestigious. They always have the same ideas and it's not their fault. It's just they have similar history. So the diversity is super important in order to bring other perspectives, other ways to see things. And I don't know, like I give you an example. In France, we had only one female prime minister. And when she arrived, she had tons of good ideas that were super easy to implement that nobody before her had, not because they're not smart, but just because they didn't have
like she had an experience teaching kids in like suburban areas, and that experience led her to proposing new propositions. So diversity is really important, and as we were saying, diversity doesn't mean like you have a group of, you know, men in their 40s who come to the same school and you include one diverse person, whether it's a woman or non-white or whatever. That doesn't necessarily work, because you need to include the person. So there has to be, the person has to be truly welcomed, not because it's company policy to have diversity, but because the people who are here have to know that they are lacking the knowledge that that other person is going to bring. So often what's recommended is that you never have just one person, but you have at least, for a group of 10 people, you should have at least three people who are, for instance, if you have 10 men, you have to remove three men and put three women, for instance, or if you have only white people, you cannot have just one person, because that doesn't really work. So yeah, I think that's what I was telling you about inclusion. Okay. So we'll be talking about what organizations can do to improve brain health and well-being at work. What about individuals? What can they do? Do you have something to say still about organization? There's just one thing about the leadership that I think we touched on it, but maybe we didn't talk about it enough. We said that leaders need to be listening to their teams. But I think it goes actually even further. I think leaders, bosses, managers, they have to be facilitators. So I think we have to kind of reverse the way things work. And it's not that the boss gives instructions to people who have to work for him. It's, in most innovative companies I've seen, it's the other way around. So as a leader, so like I was the CEO of my company for 7 years, my job as a CEO was to help my executive committee make sure that they have everything they need to succeed. Right. And so you're here to serve. You're not here to be served. I think this is the place where something is really changing. And I think it's very good. I just wanted to add that. That's a good point about the role of the manager or the leader. We said, so these are things that sometimes can seem like they're out of your control, because, OK, if your boss is not this type of boss or whatever, what can you do personally? Right. So there are several things. First, there is a way, if your manager is not as we described, there are ways to do what we call managing up. So how do you manage the person who is giving you your instructions, etc.? One way to manage up is to do exactly what we said about having regular feedback, having objective measurements, but you do it for your boss. So basically, I have a friend who does that. It's really cool. Every time he gets into a new job, on Fridays, he sends to his boss the things that he's done during the week that are useful and important. And on Monday, he sends to his boss his goals for the week, right? So he got into that routine. So Monday, here's what I'm going to do for the week. Friday, here's what I've done. That way, you can't really, you know, if you have a manager that doesn't like you, they can not like you if they want, but you have a clear proof that you've been doing the right thing. And also, you're not doing it just for your manager, you're doing it for you as well, of course, because again, the idea is to reduce the anxiety, right? So instead of thinking, am I good enough, am I doing the right thing, whatever, you just put down, this is what I'm going to do, right? And then here's what I've done. But so we have a clear base to work on. So I think that's a really good a good thing we can do. And I think so the things that people can do on a personal level, for me, there's like three areas. There is the main important thing is that you have to take care of yourself, right? Like nobody else will do that for you. There's one person who has to take care of you, it's yourself. And you have to take care of yourself on three levels. There is a physical level, the psychological level, and the emotional level. And so obviously I don't have to go into details for all of them. It's quite obvious, the physical, everybody knows, like, you know, exercising, eating well, sleeping well, etc. The psychological level. So I know apparently in Finland it's not so widespread, but for instance in the States everybody has a therapist, and it's really good to have a therapist because you go once a week and you can explain what's going on and it helps you. It can be a therapist, can be a coach, it can be a priest, can be, you know, whatever, but someone to whom you can talk about
all the complexity, the human complexity that will always be there when you work, right? So that's the psychological well-being, and then the emotional well-being, which I think you talked about that. Emotions are like a key component to well-being that we are in a society that tends to ignore it, even though like emotions are everything, right? Emotions will impact how you feel in your body. Emotions will impact how you interact with coworkers, because if you're angry, you're not going to interact very well, or vice versa. So these are the three areas that I think are important. Okay, what about if you have some conflicts in the workplace that there's just no way you're going to solve them? Do you have any recommendations for that? So the thing is, any work environment you're going to be in will have its pros and cons. And of course, it's a little bit naive to think that the grass is always greener somewhere else. So sometimes it feels like this situation is really bad, so I'm going to go there. But of course, when you go there, there's going to be new problems, right? So the solution is often not to leave. The solution is first to try to figure out in that specific situation, what is in my control and what is not in my control. And one thing that we notice from studies is that in situation of workplace bullying, when let's say you have either a colleague or a boss or whatever who bullies you, either bullies, harasses or abuses you, whatever, whether it's verbally, physically, emotionally, I think there is a belief that we have to be strong. And being strong usually means not showing your emotions or pretending that you're okay. And the research shows that that's not necessarily a good idea, because the situations of bullying that become worse and worse and worse, sometimes it's because the target of the bullying doesn't say that they kind of accept it, because they think they have no choice, because they're alone, and because they think they have to be strong. So they kind of accept it and they keep going, and the bullying becomes bigger and bigger and bigger. So the first thing is to understand that you don't have to be strong. You should never risk your health, your mental health or your physical health for a job. That's not a good idea. And I know it's kind of not what we think in this society, but the very first thing for me is to seek help. And the help can be, sometimes you go to see your HR department and the HR department doesn't help you because whatever, right? Okay, so then that's not where you're going to find help. You can talk to your friends, you can talk to your partner, talk to whoever it is, but you need to find allies. You need to find people who will support you no matter what. Because when you are in a situation of bullying or that you don't feel good at work, the very first thing is to look for safety. The first thing is not to solve the problem or to prove that you're right or to look whether you were wrong to do such thing or whatever. The first thing is to look for safety. And in order to find safety, you need to first find people who can help you. Nobody gets out of like really intense bullying situation by themselves. So I think that's important. That's almost also like part of affective ergonomics, yes. That you get unconditional support for that allows you to feel safe, and that only provides you the basis to actually start solving problems or making decisions after you feel safe first. Yeah, exactly. So this is the research you have as well that's super interesting, is that you need to be it's the same thing as like putting your oxygen mask in a plane, right? Is, you know, first you need to put your oxygen mask before trying to figure out anything else. Yeah. So this is something we were talking about, like don't try to be too strong. Look for help. And by looking for help, I don't mean just asking one person. It's look for help until you find someone who will help you figure out what's going on. Not somebody who blames you or somebody who's like, oh, but maybe it's a little bit of your fault, because that doesn't help, right? So look for safety first. And so I think the other thing that's important about that is what I said in the beginning, is that every work situation will have its pros and cons. So it's not that at the first difficulty you should move job, because you're probably going to have other difficulties in the next job. That said, sometimes it is the right thing to do. So if you are in a bad situation, you looked for help, you found help, you find safety, you start to see clearly what's happening, and then eventually you understand that it's just not good for you and that the problems are not going to be solved,
because the organization is dysfunctional or whatever, then eventually maybe it's a good idea to leave. So don't think that you can solve every problem, right? It's a little bit of a human hubris that we think we can always find a solution, but no, sometimes you can't. Yeah, you were mentioning to me earlier that sometimes that decision is hard because people might feel like, oh, I failed, you know, and this came to redefining success. Yes. So, yeah, that's a very good point. So it's, I think we're in a society that, sees quitting something as a failure instead of seeing that when you quit something, it's often because there's something else beyond that that can be very good for you. Right. So and this is what we were discussing, is that often success is defined by society. Right. So success is you should go to a good school, you should have good grades, you should have a good job, you should make lots of money, you should get married, whatever. There's like a whole like implicit model of success. And so when you go away from that implicit model of success, you can feel like you're failing. And this is really stupid, because actually we should all have our own definition of success. Right. So if you prefer to spend time with your family rather than making money, then that's your definition of success. And it's important to understand that, because sometimes we pursue a success that's not for us. And that's what creates a lot of tension and a lot of unsatisfaction also. So, yeah, I think it's good to define success, whatever works for you. Yeah, and like you said, the grass is not always green on the other side, and it doesn't mean that you have to quit your job or anything like that, but redefining success helps you here and now to feel more comfortable with yourself and what you do, and kind of accept also yourself. Yes. So, so I think you wanted to tell us about that, actually. Yeah. So I think one thing that's super interesting with the research you do that links to the kind of the safety situation is, and I've seen that 1,000 times before burnout or during burnout, people are so, they're like incapable of doing anything because they're like obsessing over the things that are going wrong. Their cognitive abilities are becoming really bad. And so I think you have some research that you can share with us on that. Yeah, so actually Dr. Mia Pihlaja was earlier in this webinar telling about the research results that we conducted in the Behavioral Neurology Research Unit on teachers who had burnout symptoms and those who didn't. And there was clearly difficulty in executive functions in those teachers who had burnout and or high burnout symptom scores. And that can sometimes lead to a vicious circle, because executive functions are also very important for maintaining your health, for making those choices that are not automatic or are not rewarding right away, but those choices that have like some benefit in the future. So you need good executive functions to maintain your health and make healthy choices. And then when you're burned out or chronically stressed, the executive functions are not working that well, and then it's also hard to make decisions and also, like, if you are in a negative environment, there are lots of psychological threats around you. Those threats steal your executive function resources, and then you don't have as much ability to make the right decisions for yourself. You don't have enough resources to do your work well, and you don't have enough resources to maintain healthy. And also, like, controlling your emotions, your emotional reactions, as well as your mood, requires good executive functions. Because we tend to see things initially negatively, but it takes executive resources to reappraise the situation and maybe see the positive in it. So it's very, very important to maintain our executive functions and all this, what I've been talking earlier and what Camille has been talking about, these are the tools how you maintain your brain health, your brain well-being, and when you have a healthy and well-feeling brain, then you also have optimal executive functions. And if you think of today's work life, really most of the jobs that people are doing really require a lot of executive functions, because executive functions are the
higher cognitive control functions of the brain that are required anytime we are in a novel situation, anytime we are in a challenging situation, and also anytime we are in an emotional situation. Mm. And there are very few emotionally neutral situations in everyday life or at workplace. So really there's tremendous need for well-functioning executive functions, and there's that interaction constantly with the emotions and executive functions. But actually from that I come to, because you also need executive functions for decision making, yeah. And you are an expert on decision making, yeah. So maybe you can tell about how emotions and decision making interact. It's really interesting because my work is more on kind of how can we measure how people take decisions, but I don't necessarily look inside the brain, so it's always interesting to combine the two approaches. The thing about decision making is we know that in a normal day we take something like 3,000 decisions that we're not even aware of, because a decision for the brain, it's not only explicit decisions like what am I going to eat tonight, but it's also automatic decision making. So when you walk and you have to go through a door, your brain has to decide how to go through the door. So the brain is constantly making decisions, and most important decisions are actually taken in 9 minutes or less during a work day. I mean, it depends on what level of job you're at, but I imagine like when you receive a patient and you see the patient is not in good health, what do? You make them sit down? Do you offer them water? So you're taking decisions all the time, and they're more or less conscious. Because we take decisions all the time, we can't take the time to make perfect decisions. So what do we mean by a perfect decision? A perfect decision would be, if you have all the time in the world, you take all of the options. You decide what are your criteria on the options. So let's say I want to send my kid to a university, right? First, I'm going to say, what are the university options? So I'm sorry, I'm taking American examples, but I'll have New York, Boston, and Washington, for instance. Those are the options. Then I'll have my criteria. My criteria are, I want it to be not too expensive. I want it to have a good level of education, and I want it to be somewhere nice, right? So these are my criteria. I have to choose my criteria. So this is also a decision. Then I take each option and I see on each criteria, you know, maybe this one has a good campus, but the level of education is not so good. This one is cheaper. So then I combine this and then I decide based on what is more important for me, I decide. So this would be in decision making, that's what we call the like optimal rational way to take decisions. And obviously we basically never do that, right? We just never do that because most of the time, instead of going through that processed decision-making thing, one step after the next, our brain goes something like, right? So it's like, there's like, okay, there's Boston, New York, Washington, price, niceness of the campus, whatever. The emotions take over and also our biases. So for instance, the biases that we have, a bias is when it's something that would influence your decision-making, but unconsciously. So for instance, if I recently saw a documentary on Boston, there will be a recency bias that because I recently heard about Boston, I'm going to put more weight on Boston. And that has nothing to do with my three criteria, which were quality of education, money, and nice campus. Well, it could be the nice campus, but maybe Washington is also a nice campus, but I didn't see the documentary. So the way we take decision is we just have this big melting pot of emotions, biases, we stress, we have to take decisions fast, and we ask a friend, whatever. So in that situation, then that's where, because we are not able to take decisions rationally, our mental and emotional state is extremely important, right? And that's what you were saying, that if you are already feeling bad, your brain will get more bad information. It will, like, you have a good information, bad information in front of you, you will focus on the bad one, right? And because you focus on the bad one, then you integrate that, and then it's a vicious circle. So it's important to be able to take a distance. And in order to take a distance, again, you have to be taking care of yourself physically, psychologically, and emotionally.
Yeah, so to just summarize a little bit what you were saying, so it's important to be in a good balanced emotional state to make good decisions so that the negative information doesn't get too much emphasis. If you are in a threatening situation, first of all, your working memory doesn't work well, and you need working memory to keep different options in mind. And also the negative emotions can bias you in your decision. Yeah. So. And also, so there is like two really cool experiments I wanted to talk about. One, because you were saying that when our brain is too overloaded with stuff, our cognitive functions don't work very well. So I wanted to give an example of an experiment that was done. So they had students come to the lab, and they would give them a series of numbers to remember. Okay, so there's one group of students, they have to remember two numbers, and the other one, they have to remember six numbers. Then the students, they remember the numbers, and they take a corridor to go somewhere else, right, in another room. On the way to that other room, they meet someone who tells them, hey, here, do you want a snack? Do you want some food? And they have a super unhealthy chocolate cake, or they have a piece of fruit. And it happens that the kids who have to remember more numbers, they tend to take the chocolate cake, right? And the kids who remember just two numbers, they still have control and they take the fruits. So it's just a good illustration, I think, of what you were saying about we need, if we are too overloaded with the stress and anxiety and whatever, we will take bad decisions. And it's that effect is so strong that you can already see it with kids who are just remembering numbers, right? Because remembering numbers will also use executive functions. Yeah, and working memory. Yeah. So, that's a good point in why also at workplace you should not burden your brain with unnecessary things, whether cognitive or affective. You should kind of keep it without that extra weight. Yes. Yeah, exactly. And then there's something else I wanted to kind of counterbalance all of this with is that. So we were saying that it's important to take care of our emotions or to understand what's going on. And I think we are in a society that kind of makes us believe that emotions are not good, right? It's like, I think the hero of our modern world would be Spock because he has, from Star Trek, because he has no emotion, he always takes decisions rationally. But actually, so there is research that shows also that it's not that we could get rid of emotions. It's humans, because we are animals, emotions are just fully part of who we are. It's not that we can separate it, right? It's not that if I do a lot of meditation every day, I will be able to separate myself from my emotion. No, not at all. If I do a lot of meditation every day, I'll be able to see my emotions for what they are and listen to them. And so there is like an interesting research on that where they had a patient that he had brain damage, so he could not feel any emotion. And they had him sign a piece of paper, and he had two pens in front of him. He had a black pen and a blue pen. And they said, okay, well, you know, sign the paper. And the guy could not decide, right? Because if you take the rational thing, it's like, oh, blue is good because it's more visible, but black is better because it's better if we do a photocopy. So I think it's important to remember that emotions are just integral part of who we are. Yeah, so we need emotions for decision making. And actually that relates to research that we've conducted also on orbitofrontal cortex, because orbitofrontal cortex can put a kind of affective value, for example, on the blue pen, that's like the nice and calm, or anytime I use the blue pen, nothing bad happened to me. And it's just intuitive, like, okay, I take the blue pen and I don't have to go through this computation that never will lead into any decision. Because there's no way to compute which is better, the black or blue pen. But emotions are critical in how we behave and how we do our work, and we can't aim at being all Spocks. Yes. and even if we pretend to be that, or if we control our external emotions or expression of emotions, it doesn't mean that our brain is still wasting capacity on unnecessary emotions. I mean, there are a lot of necessary emotions, but if you think of these emotions that like negative
emotions that are unnecessary because of bad practice at work. We should not waste our resources on that. Yes, because I think a lot of the what's happening is that if you have emotions but you don't let them tell you what they have to tell you, you will kind of bottle them up. And this is what you mean by using a lot of brain resources, is that you, if you're angry, A, you're angry, you have to process the anger. And if you're trying not to show that you're angry, then you're using extra resources not to show that you're angry. But your brain is still screaming. So anger means, if you feel angry, it means that probably somebody is invading your personal space. So if you feel it, taking energy to feel it, taking energy to bottle it up, in the same time, the problem still exists because you haven't used your emotion to actually solve the problem. So yeah, so we're not saying, I think what we're both saying is that the emotions are here, they're here to stay. Like, we have no choice but to live with them. And in fact, they're an integral part of who we are. And this is how humanity evolved. Mm-hmm. And this is how we created technology. So the idea is to listen to it. Yeah, not to... and now it's time to like accept them at workplace and integrate them into like science of affective ergonomics, where we can think what are the good practices that take into account the emotions we have and the affective brain circuitries that we have anyways. But anyway, so it has been such an inspiring discussion, and we've touched a lot of topics, both what the organizations can do, what the individuals can do, what's the role of emotions, how they interact with cognition. So with all of these topics, do you have some take-home message for our audience? Yeah. So I have there's something that became more and more important for me over the years. Combining what I know from neuroscience, what I know as the CEO of an innovative company, and what I've seen in HR, and seeing so much suffering, I think it's really stupid that there is so much suffering, because actually the solutions are not that complicated. They're hard to put together, but they're not complicated to understand. The for me, the most important thing is we have to start accepting individuals for who they are. That's why diversity is so important. It tends to be seen as like a side thing, diversity, but I think diversity is the most important thing in our societies. Because if we have a diverse society, that means that each of us as individual, we don't have to fit to a specific model of success or a model of what we should look like or a model of how we should talk or whatever. We can be who we are. And by being who we are, we take care of ourselves, right? Yes, you take a risk when you show who you are, but it's also the only way, I think, to be healthy, and it's the only way for society to become healthy. And I think the fact that we see now how we're destroying the environment, how social inequalities are rising, this is due to the fact that we have very restrictive, simple models of what success is. So we have created a society where, like, if you're like this, then you fit. If you're like that, you don't fit. Except 99% of people don't fit. Because if you start really showing who you are, you obviously don't fit the standard, right? You don't fit the standard of what gender roles tell you, of what society success tells you. So my thing is, try to understand who you are. Don't be afraid of your specificities. Also help others show their specificities, right? When somebody stands out of the crowd, don't judge, but rather like see if that can be inspiring for you. And all of this, you know, one of the guides, like the North Star that we were talking about, is understand that emotions are part of you and that they can help guide you, and they're like a signal. So accept that as well. Mm. That would be... Okay, so redefine your own success. I guess that's the main take-home message. Yes. Thank you so much. Merci beaucoup, Camille. Merci beaucoup. So kiitos. Tämä yksi kysymys, mikä nousi ihan tuossa aikaisemmasta tekstistä, oli tämä, että minkälaista, jos tulee tätä affektiivista kuormitusta ja negatiivisia tunteita töissä, niin osaatko sinä ihan muutamalla sanalla kertoa, että mitä me voitaisiin tehdä tämmöiselle asialle? Miten voidaan vähentää tietoisesti? No, tämä on oikeastaan tosiaan iso alue, johon tämä meidän hankekin pyrkii vastaamaan, eli affektiivisen ergonomian keinoin pyritään sitä affektiivista kuormaa vähentämään. Ja paljon tämä on myös tämmöinen työympäristö, työilmapiiriasia.
pitää kiinnittää huomioon, että ilmapiiri on positiivinen, avoin, turvallinen ja ihmiset saa positiivista palautetta ja ylipäänsä palautetta. Mm-hmm. Mutta näitä keinoja on monia ja tässä vaan muutama. Kyllä, kiitos. Joo. Ja toki sitten niin kuin yksilön kannalta, että jos on kuormitusta, niin tärkeää on myös sitten pystyä keskustella niistä asioista ja tuoda niitä esille, mitä ongelmakohtia on. Ja sitten lähtee yhdessä esimiehen tai työkavereiden kanssa miettimään niitä ratkaisuja sitten näihin kuormitusasioihin. Ja me ollaan puhuttu aika paljon siitäkin, että jos vielä muutama ottaa tähän, niin puhuttu siitäkin, että se työyhteisö kokonaisuutena on aina yhdessä vaikuttamassa erilaisiin tunnetiloihin ja olet paljon kertonut siitä jokaisenkin vastuusta ja sen tyyppisistä asioista, koska se vaikuttaa meidän kaikkeen tavoitteisiin ja tekemiseen jatkossa. Miten me onnistutaan, jos meidän ilmapiiri on hyvä tai meillä on vääränlaisia negatiivisia tunteita, niin olet siitä paljon kertonut, miten se toiminnan ohjaukseen vaikuttaa. Niin, kyllä. Tosiaan niin kuin näissä aiemmissa puheenvuoroissa toin esille sen, että jos ilmapiiri on negatiivinen ja se voi sitten johtaa ihan negatiivisiin tunteisiin ja negatiiviseen mielialaan ja silloin vaikutuksia sitten kognitioon ja toiminnan ohjaukseen ja tosiaan on sitten liian kuormittunut kognitiivisesti tai liian kuormittunut affektiivisesti, niin molemmat heikentää niitä toiminnan ohjaustoimintoja. Ja siitä voi sitten helposti tulla myös tämmöinen noidankehä, koska toisaalta sitten tarvitaan niitä toiminnan ohjaustoimintoja sekä siihen oman työn hallintaan ja suunnitteluun ja sen ikään kuin järkevään toteuttamiseen. Ja sitten tarvitaan myös sitä siihen tunnesäätelyyn. Mm. Ja joskus, joo. Näyttääkö Kamille, pääseekö linjoille? On, okei, okay, loistavaa. Jatketaan. Hi Camille, are you there? Hi, yes, I'm here. Can you hear me? Yes, great to have you here. Nice to meet you. Hi, okay. Good to see you. Yeah, so there's actually one question in the chat. Again, the text is missing there, which involves your expertise in decision making. Oh yeah, I can see it. Have you had any study of creativity? That one? No, there was actually one of decision making, but that was earlier, I think. Yeah, but, I can see two questions. Okay, maybe you can start answering to that question. So have you had any study of creativity in relation to things, or how do you see creativity in regard of what you have? What I told about decision-making in the brain, yeah. So about creativity, so I haven't conducted my own research on creativity, but I did a lot of teaching. Can you hear me okay? Yeah. Okay, because if the network is bad, I'll cut the video. So in terms of creativity, something that's very interesting is that it kind of relates to decision making. When you take decisions, there's two modes of decision making. You can take a decision in a conscious way and really go through several steps that are explicit, or you can take decision in an implicit way. So for instance, when you decide how to grab a cup, it is a kind of decision making, but it's completely implicit, completely unconscious. The link between decision making and creativity is that creativity has the same type of tension, where in order to be creative, you need to have some letting go, so having spontaneous brain activity that will create new ideas. But if you just have that, then creativity kind of stops eventually. So you also need to have a control mechanism that will where you will consciously decide to do something with your creativity. That's why sometimes like the best ideas might come to you when you're falling asleep, or sometimes for people who drink or whatever. But then sometimes you also need to then sit down at your desk and start writing or start composing, because creativity and broadening of the spectrum, and then narrowing down and making something very focused. Okay.
Okay, so there's another question. You were telling about how it's important to be candid and also to tell give feedback. So there's one question from Erkki Paajanen. So he's asking that from the point of view of the employee sprain well-being, what's the best way to for the employer to communicate bad news such as the need to downsize personnel? Okay, so I would say it depends a lot on the company culture or on the culture of the organization. But I think what is important is the coherence. So some organizations say that one of their values is truth and transparency. If that's a value that is actually put forward by the organization, it is very important to be transparent and give the feedback as quickly as possible, right? Other organizations will have different cultures where maybe one of their values is to protect their employees. In that case, that it makes sense to deliver the news in more of a protective environment. So for instance, you can give the bad news, but employee take it. But in general, what I've seen works best in organizations, even though it's very rare that organizations put that into place, is to communicate the bad feedback as quick as possible, because when bad feedbacks are not communicated, it creates a super tense atmosphere that can last very long, and then people start questioning themselves, and that leads to a lot of burnout and suffering when sometimes it's better to just say the bad news as quickly as possible. Okay, thank you, Camille. So earlier in the chat, there was a specific question about decision making. Can you scroll the chat for earlier questions? I see something about unconscious thought theory. Yes. So maybe I read that. What is the current understanding of the unconscious thought theory? Is it relevant to discussion of decision-making on complex topics? So here, I think I would need some precision from the person who wrote the question, because I'm not sure exactly what they mean about unconscious thought theory. So if the person is still here and if they want to specify their question, I think they can. So only I can see the last name. Maybe if he can still write more in the chat regarding his Olli Kuismanen. So if he can clarify his question or give some more background to it. But And somebody's commenting that artists need also a certain atmosphere for their work, and that the topics we were discussing regarding work environment is very relevant to them as well. So I'm looking at what I understand of the unconscious thought theory, and the idea apparently is that it's better to solve complex tasks unconsciously than consciously. So this is what the theory says, and I totally agree with that. So the person Oli has made some compliment in the chat. So yes, I totally agree. The thing is that the most powerful processing in the brain happens at the unconscious level. So it's very important, and this is what I was saying earlier about creativity. It's important to have moments of creativity where you broaden the spectrum, where it's like spontaneous creativity. So again, when you fall asleep or when you go on a walk or when you're not in front of your computer and you're not trying to solve a problem, this is when very good ideas will arise. And that fits very well with Oli's point that complex decisions are better, or when you want to solve a complex problem, the unconscious part of the brain will be more efficient. So yes, I totally agree with that. But then the thing is, you need to have both, right? You need to have the unconscious thoughts, because that's where you have more brain power. But you also need the conscious thought, because this is where you will make it real,
right? Because you can have tons of really good ideas in your unconscious mind, but if you're unable to implement them in the real world, or if you're unable to communicate them, then it's not enough. So it's really important to have both. Yeah, this also answered my question. I would have asked you exactly that, like how do you make best decisions, because you told that typically the brain just explodes and doesn't really do it rationally. So you kind of gave a good answer to that question as well. Yeah, it's really what works best is to be able to use both modes, the unconscious biased but very powerful part of the brain, and then the more conscious, rational part of the brain. But one thing that I want to add is when you want to use the conscious part of your brain, it's very important to try and base your reasoning on data, on things that are factual. Because otherwise, I think a lot of the time people think that they're taking rational decisions, but they're actually basing it off intuitions and impressions, which then kind of misses the point of using the rational part of the brain. So if I give you an example in the something I know very well is recruiting and promotion. If managers, when managers decide to hire someone or to promote someone, a lot of the time they will rely on their intuition and then they will post-rationalize it. So they will, based on their intuition, they're going to say, okay, I'm going to promote Bob. And then because they promoted Bob, afterwards they're going to say, oh, he was the best for this job. But a lot of the time, the reason they promoted Bob in the first place is because they like him, which is not an objective way to promote. It's not an objective reason to promote someone. Exactly. So, if I may add to that the brain has this tendency to like give good explanations of things, and those explanations are not necessarily the what actually happened or went on. And actually, Michael Kasanika, who is a well-known brain scientist, has referred to the left hemisphere as the great interpreter, because it comes up with these theories and explanations of things that we do, but we don't necessarily do those for those specific reasons that we tell we do. Yeah, exactly. So that's what we call post-rationalizing. And it works with everything, right? It works with political decision-making, with everything, where even with purchase decisions. There's been studies that show that, let's say you have a choice between buying a blue car and a red car. You don't know which one to choose. We ask people before buying, we ask them what are the pros and cons of each car. And then we ask them after buying. And after buying, they find additional reason that why they bought the car they bought. So humans are very good to create a false sense of coherence after a decision. That's why it's important to have, before you take the decision, to try and find as much objective reason as you can. So I was giving the example of recruiting because this is what I do, but obviously that works in any other area. It was just a way to illustrate it. But with GoShaba, what we do is that we give recruiters objective facts about the candidates, and these objective facts help fight biases, right? So that's why the recruiting then ends up being more fair and more precise. Yes. So we shouldn't trust our brains too much in terms of rationalization. We need to really find the data and facts that we can rely on. Exactly. There's also a comment about decision making being influenced by culture. Do you want to comment on that? So I haven't really studied the cultural influence on decision making, but there is like in at least in corporate culture, we know that there is a different, for instance, Asian countries are more collectivist and the US, for instance, is more individualistic. I really think that fundamentally it doesn't change the mechanism on how people take decisions. So everything we said about you need facts to take decision, if you don't use facts, you're going to rely on your intuition and it's going to be very biased. People post-rationalize it after the fact. This is true regardless of the culture. Now, the culture will influence which decision is taken eventually, but it won't influence the mechanism by which the decision is made. Exactly. So we have the same kind of brain in every culture and the kind of similar mechanisms underlying decision making.
So maybe from decision making, we go back to work life and well-being at work. And there was a question in Finnish about work-life balance, and this was regarding especially researchers and young researchers who have a lot of pressure to stay in late according to kind of that old culture of like really hardworking researchers. So do you have any suggestions how to give a better example or how to have young researchers obtain better work-life balance? And of course, next to other people too. This is kind of one thing we discussed about how much is under the control of the institution and how much is under personal control. So if you work in an organization where it's expected of you to work very late and to go past your own abilities, obviously, I think it's extremely toxic. I think we know that the brain needs time to rest. And as we said about combination of spontaneous activity and controlled activity, if you are constantly in front of your computer trying to deliver results, your spontaneous activity of the brain is going to be, won't have space. And because you don't have this time for spontaneous activity, you're going to become less creative. Therefore, your job will be not as good. So obviously, we do need a lot of resting time for the brain. And I want to give an example because I'm at a seminar now with a group of entrepreneurs. And one of them, he has installed a four-day week in his company. So he went from 5 days week to 4 days week. And he said that basically the first month that they used the four-day week, they had a decrease of activity of 20%. And then after 6 months, the activity went matched and then went above the activity that they had when they had a 5 days week. The reason for that is because when you reduce the working time, the expected working time, people have much more control over how they use their time. They feel more free. And we insisted on that a lot during the talk with Kajsa. We know that the more free and autonomous people feel, the more productive they're going to be, the more creative. This is when they're going to have their best ideas. So work time, it doesn't matter. The quantity doesn't matter. What matters is the quality of work time. Exactly. Well, there was also a question from someone working with children, and she was bringing up how in her work environment, the work is really stressful. There's a lot of responsibility. There's no time for coffee breaks and a lot of personnel having burnout and sick leaves. Do you have any suggestion for a person like that working in an environment like that? So I think, again, part of it is the how the institution should probably hire more people or organize work differently. But if that is not possible, what the individual can do is to understand the limit of their own capacity. So I think one of the reasons that sometimes we get burned out in these environments is because we can see that the context doesn't allow us to do our job properly. And that can create a lot of suffering to feel that you have so many kids that you have to watch after that you cannot do it properly. I think it's a necessary protection to understand that it's not your fault, that if there are too many kids or if you're working long hours, if you can't humanly do your job better, then that's not your fault. And to do what you can. Don't go beyond. You're not, nobody's Wonder Woman or Superman. So forget the Wonder Woman effect. Yeah, so this is really more for the organization and the management to deal with situations like that. But I think we are unfortunately starting to run out of time. But it has been wonderful to have you first here in Finland and now remotely again to see you. Thank you so much for your contribution. Thank you very much for inspiring.
Thank you for inviting me, and thanks everybody for the questions. And if you want to get in touch, I'm on LinkedIn, so don't hesitate. Thank you very much. Thank you. Hei. Kiitos. Ja meillä on aika hyvin päivä nyt sitten ulkossa. Ja täällä jatkossa, niin tämähän on tärkeää nyt, että saadaan myöskin tämä tallenne siellä kaikkiin käyttöön. Ja sitten meillä on suomennos myöskin tänne Kaisan ja Kamilen tärkeä se keskustelu, josta sitten varmasti vielä enemmän pystyy ymmärtämään, kun katsoo sitä tallennetta myöhemmin. Paljon paljon enemmän vielä syvällisiä asioita, kun tässä kuitenkin mennään aika nopeasti nämä asiat. Ja jatkossa seuraakaa meidän näitä kaikenlaisia sivuja ja muita vastaavia tässä. Ja ollaan teihin yhteyksissä ja pidetään yhteyttä. Ja meillä on ollut iso joukko tänä päivänä kuuntelemassa ja tallenteita saatte lisää luettavaksi, niin varmaan saadaan sieltä sitten vielä enemmänkin. Haluatko sinä, Kaisa, vielä sanoa kiitokset jotakin omasta puolestasi? No, kiitos tosiaan Kamillalle ja kaikille muille puheenvuorot. Erinomaisia puheenvuoroja on ollut tänään puheenvuorojen pitäjille. Ja kiitos erityisesti teille, jotka olette kuunnelleet ja osallistuneet kysymyksiin ja ajatuksiin tähän meidän päivään. Ja jatkoa seuraa. Kiitos paljon. Kiitos Kaisa valtavasti. Näin.